kyllästynyt napinaan, ois aika nousta kapinaan. Kissa viisat lusimaan, vois kaikki passittaa. Mun isän maapää Suomi on, maan petoksesta tuomion. Hallitus tää ansaitsee siis korjaushuoneeseen. Ei kauaa enää kansan perse kestä, ellei se nyt näitten perseilyä estä. Nää aivan kaiken tuhoaa, medioissa uhoaa, että haista paska isänmaa. On kyllästynyt napinaan, ois aika nousta kapinaan. Kissaliisat lusimaan, vois kaikki passittaa. Mun isän maa tää Suomi on, maan petoksesta tuomion. Hallitus tää ansaitsee siis korjaushuoneeseen. Juoksutyttöjä nää on vaan Brysseliin. Ja ne pelaa myöskin pussiin Pfizerin. EU-virka odottaa näistä joka ainoa, kunhan vaan tää Suomi tuhotaan. On kyllästynyt napinaan, ois aika nousta kapinaan. Kissaliisat lusimaan, vois kaikki passittaa. Mun isän maa tää Suomi on, maan petoksesta tuomion. Hallitus tää ansaitsee siis korjaushuoneeseen. Täysi hoito toisenlainen odottaa. Tasaamiaiset kansa kustantaa. Vanhan hän maksaa ei nyt näy, saunassa ei julku käy, suihkussa nää noukkii saippuaan. On kyllästynyt napinaan, ois aika nousta kapinaan. Kissaliisat lusimaan, vois kaikki passittaa. Mun isän maa tää Suomi on, maan petoksesta tuomion. Hallitus tää ansaitsee siis korjaushuoneeseen. Arkena ja sunnuntaina sukelsinpa sitten tai lensin, Suomi ensin. Uhkaa nähty on kaikenlaista, niin itä kuin länsimaista. Ne meitä koettaneet on muka valistaa ja valtansa alistaa. Patriotti ollut on aina, arkena ja sunnuntaina, sukelsinpa sitten tai lensin, Suomi ensin. Peiton alla on alulle naitu, hieman taipuu, mutta ei taitu, tuskin mikään voi olla näin sitkeä. Lähes mahdoton kitkeä. Patriotti ollut on aina.
Oikein hyvää iltaa kaikille. Aloitellaan ihan parin minuutin sisään. Itse asiassa tähän alkuun voisin välittömästi suorittaa arvonnan. Eli YouTube-kanavan yhteisön välilehdellä on ollut tällainen myöhäisellä pohdittuja kahvikuppiarvonta. Ja se pitäisi tästä suorittaa. Ja lyönpä silmät kiinni ja pyöräyttelen tässä vähän edestakaisin. Näitä vastaajia ja voittajaksi tulee Midnight Arrow. Koitan saada Midnight Arrowin yhteyden, tai Midnight Arrow oikeastaan voisi koittaa saada muhun yhteyden. Se ei välttämättä ole kaikissa tapauksissa, tai muhun päin on helppo saada, mutta se, että mä saan kanavan tilaajiin tai ylipäätänsä kanavan katsojiin yhteyttä, niin se ei välttämättä ole yksinkertaista, mutta Midnight Arrow voitti kahvikupin ja oman kahvikupin voi käydä ostamassa YouTube-kanavalta löytyvän kauppavälilehden kautta. Sillä tapaa tukee myöhäisillan pohdintojen järjestämistä. Juha, tai vieraamme Juha, jos sä saat puhujapyynnön tulemaan, niin hyvä olisi, koska mulla jostain syystä, mun mielestä mä en pysty lähettää sulle, että oletko puhelimella nyt liikenteessä. Toivottavasti, johan Juha poistukin tuosta. Niin toi. Katsotaan, että saadaan Juha vielä ääneen. Tai saadaankin tietysti. Onhan hän ennenkin ollut täällä äänessä. Vielä vähän apuhosteja paikalle. Ainakin pohjan poika saatiin sieltä paikalle. Ja vieraammekin on jo paikalla. Joten voidaan aloitella infolla. Ahaa. Nyt pieni hetki. Aha, eli tuli väärää tietoa, että ei kuuluisi mitään, mutta kylläpä kuuluu YouTuben puolellakin. Niin, pientä informaatiota ensin Twitter-huoneeseeni ja YouTube-kanavaani liittyen. Otamme käyttöön hieman rajumman linjan, eli mä olen tullut siihen tulokseen tätä maailman tilannetta tässä katsellessa ja ihmisten ilkeilyä ja pahan suopaisuutta ja toisille halutaan ongelmia aiheuttaa ja muuta ja pahoittaa toisten mielet ja muut, niin otetaan sellainen käytäntö, että kiristetään vielä entisestään, eli tässä huoneessa ei käydä sanallisesti kenenkään huoneensolijan kimppuun, eikä YouTube-kanavalla myöskään, jos on sellaiseen tarvetta. Jos ei minusta pidä, se on ihan ok. Näin se ei tarvitse pitää, mutta
sen voi mennä sitten kertomaan jollekin muulle kanavalle. Ja myöskin samalla lailla kohdellaan kaikkia YouTube-kanavalla chatissa olevia sekä Twitter-huoneessa olevia. Mennään tämmöisellä linjalla eteenpäin sinne modeille vaan myöskin tiedoksi, että jos siellä alkaa suusoitto, niin välittömästi ulos huoneesta, koska meillä ei ole aikaa sellaiseen toimintaan. Mä taisin viitata tai laitata Facebookiin, mutta totesin, että mä en henkilökohtaisesti käytä enää sekuntiakaan tuohon pahan suopaisuuteen sellaisiin ihmisiin, koska se ei vie minnekään. Tämä huone ja tämä kanava on tarkoitettu heille, jotka haluavat pelastaa tämän maan ja haluavat toisille hyvää. Eli tämä on se sääntö, ja jos joku sanoo, että se on sananvapauden rikkomista, niin vastaan siihen, että sittenpähän on, koska mun sananvapautta niin kyllä rikotaan sitten taas muualla hyvin vahvasti ja meidän muidenkin. Mennään tällä. Tämä on hyvän tahtoisten ihmisten kanava ja huone. Joo, nyt täytyy sitten vielä muistuttaa teitä Telegram-kanavasta. Eli tämä vanha Telegram-kanava myöhäisellä pohdintoa, sehän katosi bittiavaruuteen. En tiedä, mikä taho sen poisti. Minä en sitä poistanut, mutta joku taho sen poisti. Nyt sinne on luotu sitten uusi myöhäisillä pohdintoja 2.0 nimellä. Käykää sinne liittymässä. Siellä on nyt vasta varmaan 300 ja siinä aiemmassahan mentiin jo yli 800, joten ihmeessä vaan mukaan. Midnight Aro, voitit kahvikupin sen takia YouTube-chattiin vastailen, koska vastasit yhteisön välilehdellä kahvikuppikilpailuun. Teit sen tietämättäsi ehkä, mutta näin kuitenkin kävi. Jos haluat kahvikuppisi, niin ota muu yhteyttä. Näin. Vieläkö jotain? YouTube-kanava tilaukseen. Tänäänhän YouTube-chatti ei toimi ollenkaan, jos et ole tilaaja. Tosin, jos nyt lähdet tilaajaksi, niin et kyllä tänään pääse. Ja tämäkin johtuu vain ja ainoastaan siitä, että yritetään nyt vähän siistiä sitä, että ei nyt tulisi sitä negatiivisuuden levittämistä ja toisten haukkumista sinne ihan niin paljon. Näin. Twitter-tili hei seurantaa kanssa. Se on hyvä idea. Mun Twitter-tili. Tosin suurin osa varmaan sitä teistä jos seuraakin. Tällaisia. Mutta ei kai me lähdetään pikkuhiljaa liikenteeseen. Pohjanpoika siinä minun vieressäni. Oletko pohjanpoika jo selvinnyt Hopiksen vierailusta? Miltäs päivä on tänään näyttää? Oikein hyvää iltaa kaikille. Samuel, Juha ja koko huonekunta. En tiedä, mutta nyt näyttää siltä pohjanpoika, että mä en kuule ainakaan. Eikö kuulu minun ääneni? Kyllä minulle kuuluu. Okei. Kuuleeko Samuel minun ääntä nyt? No nyt mä kuulen sutkin jo. Pitää kun aloittaa alusta. Oikein hyvää iltaa Samuel, Juha ja koko huonekunta. Mä lähtisin siitä, että minä pidän teistä kaikista, niin ei ainakaan minua tarvitse sitten sulkea pois tästä ryhmästä. Ja tänä iltana 5G ja vissi onko 6G:täkin, niin minä olen enemmänkin kuunteluoppilas tänä iltana ja toivon oppivani jotakin uutta ja mielenkiintoista. Ei minulla muuta. Tervetuloa kaikki. Joo, niin minäkin. Mä tosin kyselen jotain tähän alkuun. Ja homma menee silleen, että mä pikkasen kysyn Juhalta jotain ihan amatöörikysymyksiä, siis, koska mä en tosiaan tiedä näistä aiheista. Jotain pätkiä olen katsonut, missä Juha puhuu näistä niin kuin osittain. Mutta mä olen aivan ummikko. Mä kysyn ummikkokysymyksiä. Mutta te pääsette kuulijat sen jälkeen kysymään Juhalta ja ottamaan kantaa
asiaan. Se tapahtuu käyttämällä Twitter-puhelinsovellusta. Ja kun te käytätte Twitter-puhelinsovellusta, niin vasemmasta alareunasta löytyy mikrofonin kuva, jota painamalla te lähetätte puhujapyynnön, jonka minä tai sitten Pohjanpoika hyväksymme, ja pääsette vuorollanne ääneen. Jos teillä on nyt jo mielessä kysymyksiä, niin voitte laittaa vaikka saman tien sen puhujapyynnön tulemaan, niin olette sitten jonon kärjessä. YouTube-puolella, jos haluaa esittää kysymyksiä, niin voi varmistaa sen, että kysymys esitetään niin superchatilla. Mutta muistakaa, että kysymyksen pitää olla asiallinen, muuten sitä ei esitetä. Että semmoinen, sillä lailla otan oikeuden omiin käsiin, vaikka superchattia käyttäisittekin. Tällaista. Meillä on tänään vieraana Juha Kinnunen. Hän tietää paljon 5G:stä. Oikein hyvää iltaa, Juha Kinnunen. No, kiitoksia ja terve kaikille myös meille huoneen kuuntelijoille ja YouTube-seuraajille. Niin jonkun verran on joutunut vähän tätä valottaa kansalle, mitä tämä 5G yleensä pitää sisällään. Ja tämä yrittänyt avata erilaisista näkökulmista terveyden kannalta, tekniikan kannalta, patenttien kannalta, erilaisten tämmöisen näkemyksien mukaan ja sitten tämmöisiä mahdollisimman kansantajuisesti vääntää, että mitä se 5G oikeasti tarkoittaa. Periaatteessa se on pelkästään puhtaasti tämmöistä värähtelyä, jota sitten moduloidaan, eli se laitetaan sinne kantoallon sisälle yksi toinen taajuus, ja sitten sinne voidaan käyttää tällä 5G:ssähän on tämä myös tämä vaihekulma myös sitten lisättynä siihen. Ja sitten se on tämä hyppivä taajuuksinen digitaalinen sekvensointi, jolla saadaan sitten niin kuin monta erilaista yhtäaikaista kanavaa pieneen tämmöiseen aika slottiin mahtumaan, niin lyhyesti ja ytimekkäästi tätähän siinä oikeasti. Mennään, Juha, ennen mä tuosta kysyn vielä tarkentavasti, mutta siis sä oot ollut muun muassa Nokialla töissä insinöörinä ja tolleen. Kerroksä sä nopeasti, jos täällä on, tai varmaan on ihmisiä, jotka eivät tiedä, kuka sä olet ja mitä sä oot tehnyt, mikä sun niin kuin tausta on? Joo, mä oon tuommoinen aloittanut tää homman tuolla Filtronikilla, alkoprolaksilla aikaisemmin sillä niin kuin suodattimia pirittämällä. Eli tehtiin tuonne tukiaseman suodattimia, sieltä sitten alettiin tekemään tuonne kännyköihin näitä suodattimia. Eli oltiin alihankkina Nokialle ja siellä sitten alettiin näitä tekemään. Ja sitten on tehnyt myös antenneja sinne, kännykkäantenneja erilaisia. Ja sitten samalla käynyt tätä koulutusta ja sitten oli alussa siinä oli virittäjänä ja sitten tämmöinen koessarjan testaajana. Ja sieltä sitten lähti tämä testaaja uraa sitten urkenemaan ja pikkuhiljaa sitä syventyi ja alkoi tutkimaan, että minkälaista. Ja sitten siinä samalla tuli tämä koulutusta, että mitä tämä radiotaajuudet on, että mihin sinä pyritään. Ja semmoinen hyvin teknillinen puoli siitä käytiin läpi. Ja koulutettiin sitten ymmärtää, että mitä se merkkejä ja niin miten eri materiaali absorboi, eli imee tätä säteilyä ja mikä siinä on se pointti. Ja eli lähetystehot ja vastaanottotehot ja kaikenlaista tämmöistä käytiin läpi siinä. Ja eli aika paljon on tullut mietittyä ja sitten näitä muita testaajia ja sitten suunnittelijoita joutui siinä työssään jutustelleen. Ja siitä pikkuhiljaa kaikenlaisia erilaisia vaiheita, mistä alat ymmärtää, että mikä täällä on. Ja sulla on niin kuin pikkuhiljaa alkoi siinä, kun vuosia meni eteenpäin. Ja kaikenlaisia pikkuoireita oli itselläkin siinä ja ihmetteli, että mitään tämmöinen outo. Että aina sitä vähän haki jostain muuta sitä selitystä. Että siitä se johtui ja migreeniä alkoi tulemaan ja siinä kun värkkäsi työpisteellä niitä suodattimia sääteli ja antennia sitten siinä kokeilija, että
niitä, miten ne siinä toimii ja testejä pyöriä. Sitten säteilyhän oli aika paljon runsaasti aina siinä, niin sitten alkoi nämä vaan oireet vaan aina pahenee. Sitten loppupeleissä siinä alkoi välillä jo tuntua, että ei sitä niin huvita töihinkään mennä. Aina kun mä menet sinne töihin, niin paskat fiilingit on ja kaikenlaisia erilaisia oireita ja lääkärissä käynti alkoi lisääntyä. Niin. Sittenhän sitä alkoi riittää itselle ihan niin kuin tarpeeksi koko ala ja hakeutui sitten muihin hommista. Ja aika sitä hirveästi, kun sitten mentiin ohjelmissa testaan ja sama kännykkäpuoli siellä oli koko ajan ja sitä riitti sitä. Ei sitä paljon sitä osaamista muualla ollut, niin sitä, se ala vaan piti vaan otteessaan. Ja sieltä sitten alkoi enemmän sitten tutkimaan itse näitä asioita. Sitä alkoi ihmettellä, että mikähän tämä on tämä porukka, kun nämä, niin kuin nämä jotka siellä niin kuin mittaushuoneessa, niin jotka sitä oikein kunnon säteilyä saa, niin siellä oli sitten tämmöinen ongelma, että niillä alkoi sitten tuo muisti vähän pätkiä välillä osalla ja sitä vaihtuvuus oli sitten siellä aika kovaa. Ja siitä tämä mielenkiinto tähän alaan alkoi, että mä alan tutkimaan, että mitä tämä oikeasti tämä tekee, että miksi näitä niin kuin terveydellisiä tutkimuksia ei ole hirveästi julkaistu ja olihan niitä sitten ja ne oli sitten nämä, kun näitä suunnittelijoita siellä jututti ja kyseli, niin kyllä ne tietää näitä ja niitä yritetään sitten mahdollisimman paljon sitten ottaa niihin kantaa, että ne ei niin älyttömästi haittaa ajoita, mutta yleinen ongelma oli, että siellä ylempään ohje tuli ja niitä piti sitten noudattaa, että siellä oli isommat pomot sitten, jotka määräsivät, että näille sitä mennään. Ei siinä auttanut sitten yrittää selitellä, että tämä ei ole tämmöiset taajuusalueet, ei ole hyviä. Ja eipä niille oikeastaan kukaan niitä työntekijöitä mitään voinut, että se on sen rahalla niin suuri valta siellä tällä alalla ollut. Että Juha, kerrotko meille ihan nopeasti vielä siis, no varmaan moni me tiedetään, mutta varmaan moni on, mikä ei edes tiedä, mikä ero 4G:llä ja 5G:llä noin niin kuin lyhyesti kerrottuna on, ja mihin sitä 5G:tä niin kuin, ainakin virallisen perustelun mukaan niin tarvittiin? 4G:ssä oli teknologia, että pystyttiin tuomaan sitä digitaalista, eli sinne tuli multi-input, multi-output, eli MIMO-teknologiaa esiteltiin ensimmäisen kerran. Ja siellä oli tietyt taajuusalueet sitten varattuna tälle, eli sinne tuli sinne se, mitä NMT-alueelta sitten vapautui, niin ne tuli sitten tälle 4G, eli digitaaliselle. Eli NMT-alue, eli tämä analogiset puolet sitten lähti pois sieltä ja sinne tuli täysin digitaalinen, eli sample-taajuusalueet. Ja ero siihen 5G:hen on sitten se, että meillä tuli sitten tämmöinen pulssimainen. Eli saatiin vielä tihempään sitten niitä kaistoja sinne sisälle, eli useita eri käyttäjiä pystyttiin samalle taajuusalueelle saamaan. Niin tämä teknologia tuli ja semmoinen vaiheistettu myös siihen, että siinä on eri vaihe kulmilla olevaa. Eli siinä yhdistettiin kaksi, eli tämmöinen pulssimainen ja vaihesiirtymä. Eli pystyttiin erottamaan vielä useampia samanaikaisia käyttäjiä samalla aikaikkunalle siihen pulssialueeseen. Tämä on se tekniikan kannalta se tärkeä oleellinen asia. Ja sitten jos sitä niin kuin miettii sitten käytännössä, niin samallahan se niin kuin tämä antenniteknologia alkoi kehittyä, niin siinä pikkusen tuli sitä, kun tämä 4G:stä siirryttiin sitten 5G:hen, niin siinä tuli semmoinen taajuushyppäys, että 5G:llä niin kuin sallittiin sinne 300 GHz taajuusalueelle oleva kaista, eli lohkaisti oikein kunnolla, eli se oli ensin oli sinne noin 4 gigaan oleva taajuusalue, mutta sitten sen näkö hypättiin, varattiin oikein kunnolla, että jos tämä samanlainen tekniikka, niin pystytään sitten näitä todella nopeita yhteyksiä saamaan sinne 300 gigaan asti, niin
Niin siinä varattiin heti kertaheitolla älytön alue. Ja se on se ongelma, tulee siellä sitten vasta, että mitä tiheämpää, eli tämä korkeampaa värähtelyä meillä on, niin sen suurempi tehon tarve tällä, että se signaali saadaan sitten tarpeeksi kauas mentää, niin se tahtoo vaimentua huomattavasti. Ja siinä on erilaiset elementit sitten, että matalalla taajuudella tämä puustot sun muut, niin ei ole niin suurta oleellista tekijää, että siellä se signaali ei heijastu sitä pinnasta, kun se pääsee vähän läpäisee sitä materiaalia, mutta sitten jos tämmöinen, mitä korkeammaksi se menee, niin se aalto, niin se jääkin kiinni, se aaltomuoto ei läpäise sitä kyseistä kappaletta, eli esimerkiksi neulanen on semmoinen millimetrin vahvuuden, niin se hyvin blokkaa se säteen, että se löytyy suoraan siihen, niin puhtaasti tämmöinen fysiologiset aspektit tuli siinä vastaan, että se vaatii ihan semmoinen näköyhteydet, että siinä mitään saa olla estettä sitten. Niin 4G:ssä sitä ei ole vielä niin suurempaa ongelmaa ollut, kun se aaltomuoto oli niin, se ei ollut niin tiheä, se oli vähän isompaa. Ja samalla sitten tämä tekniikka tuli siihen, alkoi se bussimainen, tämä, että se sulle annettiin niin pieni kaista sitä dataikkunasta siellä, mitä se signaali lähti. Niin jos se siihen sattuu olemaan joku pienikin este ja sillä tietyllä hetkellä siellä säteen eessä joku vaan, vaikka esimerkiksi lintu voi mennä siihen, niin se aina aiheutti pätkiä. Ja silloin se tekniikka myös jo lisättiin semmoinen virheenkorjaus, että se yksi paketti siitä katkesi siinä matkalla, niin se lähetettiin ja siellä on niin kuin muistisa, että se tätä kun lähetetään, niin se tietää, että tietyt paketit nyt lähti pois, niin se lähetettiin sitten uudestaan. Ja se taas kuluttaa energiaa ja myös energian tarve kasvoi tässä 4G:stä siirryttäessä 5G:hen. Okei. Sä sanoit noista oireista, mitä tuli ja tolle. Mä tuossa kirjoittanin paperille, niin onko toi 5G vaarallinen meille ihmisille, siis ihan kun me tässä kävellään vaikka kadulla tai ollaan kotona tai muuta, onko siinä tätä vaaraa meille? No 5G on se, siellä on tietyt taajuusalueet ja se, mikä meidän kehon kanssa resonoi, ne tuottaa sitten sen ongelma. Ja sitten se itse se taajuus sinänsä ei ole se ongelma, vaan se teho sitten, mitä sieltä käytetään. Eli sitten pitää niinku ymmärtää, että sun pitää niinku pelkkä taajuuden tietäminen ja tämmöinen radioteknologia ymmärtäminen, että sun pitää ymmärtää vielä biologiset vasteet meidän kehossa. Niin silloin se kokonaiskuva alkaa niinku hahmottua, että mitä se vaikuttaa, koska meidän keho biologinen toiminta on myös värähtelyä, joka on tietty oma ominaisvärähtelytaajuus. Ja sitten jos me ulkopuolelta samalla taajuusalueella värähellään ja stimuloidaan sitä samaa taajuutta, niin se aiheuttaa meidän elimistössä myös samanlaisen vasteen, mitä meidän elimistö muutenkin siinä kyseisellä värähtelyllä olisi saanut aikaa. Eli osa taajuuksista on vaarallisia. Mitä ne sitten niinku tekee meille? Ja pystyykö sieltä jotakin suojautua? Tämmöisiä kysymyksiä mulla herää. Siis mä en niinku oikeasti tiedä näistä. Mä oon kuullut paljon kaikkea. Mennään kohta vähän syvemmälle vielä. Mutta onko sitten jotain vaan, siis niinku, mitä meille voi niinku näiden taajuuksien takia tapahtua? Tai pystytäänkö me jotenkin suojautumaan niitä? Mutta näillä taajuuksilla pystytään, niinku, mä oon tuossa niinku saanut esiteltyä noita erilaisia patentteja, mitä on tutkittu, millä saadaan erilaisia aistiharhoja aikaan, muistijälkiä saadaan aikaan, eli se stimuloi meidän aivossa tapahtuva muistijälkiä. Sitten se pystytään tekemään erilaisia aineenvaihdunnallisia toimenpiteitä. Sitten pystytään saadaan kuuloaistia, näköaistia, muistikuvia
ja sillä pystytään myös saamaan tunteita. Kaikenlaista, kaikki on mahdollista, mitkä vaan tiedät se oikea värähtelytaajuus siellä. Niin. Ja sitten kaikenlaiset sairauksia pystytään, solujen epänormaalia toimintaa säätään. Eli tulee niin kuin syöpää aiheuttaa. Kaikki tämmöiset on mahdollisia. Nyt täytyy kysyä pikkasen, mä kuullut jotain puhuvan tästä, mutta sitten mennään näihin hyvin foliohattu touhuihin leimatuiksi, eli grafeenioksidia tai grafeiini, että sillä olisi jotain tekemistä, no itse asiassa joku kysyi YouTubessa tässä just samaa, mutta 5G-taajuuksien ja grafeiinin yhteisvaikutuksesta. Siitä on kuultu kaikki hurjiakin juttuja, että sillä voisi niin kuin jopa ihmisen ottaa hengiltä ja näin, mutta mitä sä ajattelet noin niin kuin asiantuntijana, voiko niistä puhua samassa lauseessa vai onko se ihan huuhaata? Ei se huuhaata ole, kyse on vaan siitä resonanssista, miten sen keho ottaa vastaan tätä taajuutta. Ja grafeenioksidi on tämmöinen suprajohtava aine ja sillä on semmoisia hyvin tämmöisiä sähkömagneettisia ominaisuuksia, eli se johtaa hyvin sähköä ja sitten elektromagneettista säteilyä pitää puoleensa ja sitä voidaan sitten manipuloida. Ja jos sun kehossa sitä on optimimäärä, niin periaatteessa pienempillä tehoilla pystytään saavuttamaan sama asia ilman, että se niin kuin muissa kohde tämmöisissä ihmisissä vaikuttaa millään lailla, että tämmöinen hyvin optimaalisessa grafeenipitoisuuksissa oleva ihminen versus ne muut ympärillä oleva, niin se pystytään samalla tehomäärällä niin kuin aiheuttaa ihan niin kuin merkittäviä toiminnallisia eroavaisuuksia elimistössä ja sitä kautta kaikenlaisia komplikaatioita myös. Mitä merkittäviä Eli esimerkiksi sydän voidaan pysäyttää, hengen ahdistuksia aiheuttaa, verenkiertoa voidaan sitten säädellä, painetta, eli voidaan verenpainetta muuttaa. Kaikkea tämmöisiä toimintoja, mitä meidän normaalistikin meidän elimistö säätelee. Eli tämmöinen kyseinen henkilö, niin voidaan myös aiheuttaa tämmöisiä shokkitiloja. Ja sitten tietyllä taajuuksilla myös, mitä on käytetty hyvin tässä puolustusvoimat, nämmöisiä ei-tappavia säteitä, niin niiden toiminta on huomattavasti helpompaa ja kauempaa pystyvää ja hallittaa niillä tietyllä värähtelyalueella sitten, koska se kyseinen henkilö pystyy absorboimaan sitä paljon pienemmillä energiamäärillä ja se sama vaikutus saadaan sillä pienemmällä energialla siinä kehossa aikaa. Johtuu tässä grafeenista. Eli koska näissä trendikkäissä pistoksissa, mitä tuossa ihmisiin jaettiin, niin sehän siis oli tätä ihan todistetusti. Pystyykö tuolta millään suojautumaan? Tuolla on aika aika ikävässä tilanteessa, jos tavallaan toihan kertoo, että tavallaan pystytään etänä ottamaan ihmiseltä henki tuolla tekniikalla. Jos sinussa on sitä grafeenia niin sisälläsi, niin pystyykö tuollaista millään tapaa suojautumaan? No se menee sitten vähän vaikeammaksi, jolla pitää olla sellainen vaatetus, joka niin kuin estää tätä ylipäätänsä säteilyä tulemaan sun kehoon ja vaikuttaa sinua, että sitä... Yksi ainoa vaihtoehto on vältellä näitä säteilylähteitä. Ja sitten sullahan pitäisi olla mittarit, jotka mittaa sitä, mistä sitä tulee. Ja sitten kotona pitäisi suojautua sieltä suunnalta, mistä sitä säteilyä tulee. VLANit, sun muut matkapuhelimet, kaikki elektroniset laitteet alkaa olla ongelmallisia. Sähkölaitteet yleensäkin on tämmöisiä hyvin tämmöisiä etäohjattavia nykyään, niissä on kaikenlaisia lähettimiä. Se tietoisuus, mitä laitteita sun ympärillä on, niin se
se pitäisi olla siinä tasolla, että nämä tiedät ne riskit, mitä niihin liittyy sitten siinä vaiheessa, että nämä voit suojautua ja ajatella ylempää sitä suojautumista. Niin se on hyvin vaikeaa tällä aikakaudella tällä hetkellä. Tästä on pakko kysyä sellainen kysymys itseäni kiinnostava, että nykyään kun kaikki puhelimet, mitkä melkeinpä myydään tuolla, niin nehän on kaikki 5G-puhelimia. No saathan sä niistä ainakin näennäisesti sen 5G pois päältä. Onko ne nyt sitten erityisesti vielä vaarallisempia ne 5G-puhelimet kuin nämä vanhemmat puhelimet? No näissä puhelimissa on vaan semmoinen huono puoli, että niitä voidaan etäkytkeä tiettyjä ominaisuuksia. Koska siinä on sen tietty takaporttiin ajattelu sillä, että sinun hyvää hyvyyttä hän eteen käyttää tämmöisiä palveluja voidaan sitten, että voidaan saada tietyt ominaisuudet. Jos on toimintakyky lähtenyt, niin voidaan etänä laittaa ne päälle. Ja siinä on semmoinen niin näennäinen, että käyttäjä pystyy hallitteen, mutta operaattorilla yleensä nämä kaikenlaiset ylemmän tason koodit, joilla ne pystytään niin ylikirjoittamaan nämä puhelimessa olevat asetukset, mihin ne nyt itse haluaa. Ja jos sä otat tämmöisen 5G-puhelimen ja annat sitten se ja luotat siihen operaattoriin päätäntävaltaan ja että se ei sua kohtele kaltoin, niin hyvä niin, mutta itse en kyllä ainakaan ole mitään 5G-luuria, että se kyseinen antenni on siellä jo sisään rakennettuna siinä, että se pystytään käyttämään. Halusit sitä vai et, koska meillä ei ole näitä mittalaitteita tämmöisille kaistaan. Näitä pitäisi olla sitten niin yleisesti saatavilla, että nämä voit todentaa, että sitä ei käytetä siinä sun omassa puhelimessa. Joo, meillä on tuossa jonkin verran jo kysyjiä paikalla, mutta mä kysyisin vielä, minulla on kyllä muitakin kysymyksiä. Illan, tai esitän sinulle illan aikana, jos vaan puhujat loppuu jossain tai kysyjät loppuu kesken, mutta yksi asia, mistä mä haluan vielä nopeasti tähän loppuun kysyä, mikä ihmeen 6G? Millä tapaa se nyt sitten taas eroaa 5G:stä tai 4G:stä? No, 6G on mielenkiintoinen ja nyt kun mennään 6G:hen, niin meillä taas taajuus kaista mennään sieltä gigahertsistä hypätty jo terahertsitaajuuksille. Ja siellähän niin kuin ideana on se, koko 6G:n idea on pelkästään tämmöinen antenni lähtökohtainen ajattelu. Eli se kyseinen antenni, niin sieltä kyseistä antennin nippua voidaan kohdentaa. Ja ideahan on tämmöinen hieno, että pyritään saamaan mahdollisimman vähällä teholla se nopea kaista käyttöön sille kyseiselle käyttäjälle. Eli me voidaan suunnata niitä antenneja siihen käyttäjään, ja meillä voi olla useampia eri antenni, tämmöisiä ryppäiksi sanottuna, tämmöisiä gruppeja, tai miksi nyt haluaa käsitellä, niin ne voidaan kohdentaa siihen kyseiseen henkilöön, ja meillä on sitten tämmöisiä useita. Ja sitten jos se kyseinen henkilö ei tarvitse niin paljon, niin sitä antennirypästä voi sitten hajauttaa useammalle eri käyttäjälle. Eli se on semmoinen hyvin tämmöinen elastinen ympäristö, missä niin kuin antennien tätä suunnattavuutta voidaan niin kuin muuttaa tiettyyn kohtaan. Ja, eli se on se antenni alkaa olla se tärkein komponentti. Ja toinen asia on sitten tämä kaksisuuntainen, tai 5G:han periaatteessa vaan siitä lähetetään, ja se ei niin kuin vastaanota. Eli tieto ei kuule takaisin sitä, kun siinä ei ole semmoista teknologiaa vielä tehty, mutta 6G:ssä tulee sitten tämä vuorovaikutteinen teknologia, että se kaista on suuri kumpaankin suuntaan. Eli se asiakas, joka sen vastaanottaa, myös lähettää suurella teholla myös sinne verkkoon päin sitä dataa, eli se kuuluu kumpaankin suuntaan. Eli tämä antenniteknologia on sitten se oleellisin tekijä, eli kyseinen henkilö täytyy olla hyvin yhteen sopiva tämän antenniteknologian kanssa sillä, että se pystyy vastaanottamaan ja lähettämään. Ja jos ei jollakin ymmärrä, mitä tarkoittaa sitten tämä pointti tässä, niin eli se antenni on se taikasana, joka niin kuin yritetään saada tälle ihmisryhmälle, että ne on yhteen sopivia tähän uuteen tekoälymaailmaan.
Ja 6G:ssä tulee tämä tekoäly, joka huolehtii tästä antennien suuntaamisesta ja siihen tiedon välittämistä, että se olisi optimaalinen joka tilanteessa. Okei. Mä voisin tähän väliin nopeasti kysyä, että YouTuben puolella tuli yksi kysymys. Muistutaan YouTuben puolellekin, että kannattaa käyttää superchatti, jos teillä on joku oikein kuuma kysymys, minkä haluatte ehdottomasti, että mä kysyn Juhalta, niin ne nousee sitten mulla tuohon ruudulle sille, että mä varmasti ne näen. Hetkinen, hukkasinko mä jo sen? Eli Raimo kysyy, että vähän tuosta nyt puhuttiinkin jo, mutta onko mastojen taajuudet se juttu? Ei niinkään se 5G-puhelin. Kumpi niistä nyt on se, mitä niin kuin tavallaan pitäisi varoa? No mastossa pitää niin kuin ymmärtää, että mastossa on niin kuin siellä maan alla kuuluu omaa verkkoilla ne kaikki mastot yhteydessä. Ja sitten maanpäällisellä on sitten nämä linkit. Mastollahan on oma linkkiverkko, jokainen masto keskustelee keskenään. Jotka on sitten tällä terätaajuuden taajuudella, että ne ei ole tuonne vielä tuonne matkapuhelinverkkoon käyttäjä. Mutta jos siihen väliin menee, niin sitten sillä on aika huono. Siinä äkkiä tulee oireita, kun se on terähertsitaajuus. Se on niin teheä energia siinä, että jos siihen säteen väliin menee, niin sitten käy vähän huonosti, että se ei vielä sovi, että se on niin suurella teholla, ne pukkaa ne linkit keskustelee keskenään, että ylipäätänsä se tieto kulkee siellä. Ja sitten nyt tämä kun teknologia, nythän me ollaan siellä alle 30 GHz käyttöluvissa nyt tällä hetkellä tuossa 5G-osalta, joka sitten tulee pikkuhiljaa nousee sinne yli sinne 40 ja sitten 60, ja tämä 6G nostaa sitten heti sinne, mennään sinne 100 gigaa asti sitten siitä ylöspäin, ja sitten nämä linkkimastojen terahertsitaajuudet sitten myös tulee, ja sitten ne kehittyy myös sinne nopeampaan tiedonsiirtoverkkoon ylläpitäväksi, ja se on... Niin, se kaikki riippuu siitä teknologian kehityksestä. Tällä hetkellä se ei ole niin suurta, mutta siellä se modulaatio, mitä tämän linkkien käyttämänä kantoaaltona voidaan sinne sisälle, jotka on tämmöiset matala-aaltoisemmat, niin ne on myös semmoinen ongelma, joka pitäisi niinku huomata, että siellä voidaan, niinku, sitten kun siirrytään tähän suunnattaviin antennijärjestelmiin, niin siihen nyt tällä 5G:lläkin pystytään niin kuin tehdä sitä yksipuolista modulaatiolla. Eli pystytään niin kuin vaikuttamaan siihen kyseiseen henkilöön, mutta tämä niin kuin kaikki operaattorit tällä hetkellä sanoo, että ei heillä ole tämmöistä vielä toimintaa, mutta se on se, tällä hetkellä vaan ne testaa sitä, että miten sitä pystytään käyttämään. Mutta todellisuudessa siellä on tällä hetkelläkin näitä suunnattavia lähettimiä, niiden niin kuin testiverkko, mitä ne kokeilee, niin sitä mukaan, mitä ne taajuudet nousee, niin sanotaanko, että pidot paranee. Tosiaan justiinsa tämmöinen ongelma on tässä, että kukaan ei oikein pysty tietämään, että mitä siellä sitten siinä kantoalon sisällä modulointia, koska meidän kehot toimii niin matalallekin taajuudella, niin se pystytään suoraan niin kuin meidän hermostoon vaikuttaa erilaisiin, sitten annan tunteet, jotka sitten vaikuttaa, että mitä ihmiset sitten niitä oireita saa, ja suuri hyvä esimerkki on tämä Espanjan tauti, jossa suurella teholla ilman, ennen kuin ne ymmärsivät, että mitä ne niin kuin, saa aikaan, niin siellä niin kuin omatkin kärsi kaikenlaisia erilaisia oireita, ja ne on kaikki tämmöiset punssat, verenvuodot tämmöiset, ja sitten tämä, mitä ne käytti silloin tämä, siihen aikaan, niin ne kärsi taajuuksia, jotka vaikuttaa sitten meidän keuhkorakkoloiden resonanssiin, ja sitten keuhkot vuotaan sitten tästä resonanssista sitten verta, että se oli niin suurella teholla niiden lähetykset. Niin. Ja sitten ne keksivät siinä selitykset, että joo, tämä on tämmöinen virusperäinen tai joku bakteri. Mutta se on ne repii niiden keuhkot ihan niin kuin verta vuotavaksi, että ne ei oikein. Alussa ne erittää nestettä, kun olet siellä rakennuksen suoja, mutta jos olit siellä ulkoilmassa, niin silloin se niin aiheutti huomattavasti pahempaa tuhoa sitten näille.
sotilaille, jotka siellä oli sen säteilyn alla. Ja kaikki nämä mastit, jotka lähettää, niin se teho on se juttu siellä, että millä teholla se lähettää sitä. Se teho on se tappavi komponentti. Mulla on tähän liittyen, mä kirjoitin tuohon kyllä kysymystä, mutta jotta me päästään eteenpäin ja päästään myöhäisillan pohdintojen formaatin koko pointtiin, eli kansa pääsee osallistumaan, niin mennään eteenpäin. Mä kysyn vielä tuosta lisäkysymyksen, mutta hei Hopis, apuhostini numero 1 tai 2 tai 3. Tai 4 on niitä ollut, mutta pahoittelen, että en äsken huomannut sinua. Sä jäit jotenkin tuohon ruudun alareunaan sille, että mä nähnyt, että sä olit paikalla. Mitä Hopis sinulle kuuluu ja oletko sinä selvinnyt Pohjanpojan luona vierailusta? Juu, kiitoksia kysymästä ja oikein hyvää iltaa koko huonekunta, hostit ja co-hostit ja kaikki vieraat. Joo, olen selvinnyt ja hyvin ja just tosiaan vähän aikaa sitten vasta tulin kotiin, että saunassa eihän käydä pesulla, kun oli lämmin vastaanottaja ja sanottiin, että olet viikon verran ollut Pohjanpojan kanssa rilluttelemassa. Ja vaikka en edes ollut, me oltiin perustamassa yhtiötä ja mökkikylää ja vähän parantamassa maailmaa, että ihan oltiin hetki jopa Twitter-pimennossa ja ei se huonoa tehnyt sekään, mutta kyllä sitä vähän kaipasi tätäkin touhua. Oli mukava reissu ja takas tullessa kävin Jussi Salusen maatilalla ja siellä kävin tutustua tiluksiin ja piti esittelyn siellä. Ja sinnekin pitää uudelleen mennä niin kuin Seinäjoelle, mutta ihan loistava viikko oli. Kiitoksia. Toivotaan, että muutaman viikon päästä pääsemme mekin parantamaan maailmaa. Katsellaan sitä sitten. Lähdetään liikenteeseen. Ensimmäisenä meillä on siellä Tuula. Oikein hyvää iltaa Tuula ja tervetuloa mukaan. Hyvää iltaa kaikille. Ja kysyisin Juhalta, mitä mieltä hän on, jos verrataan 4- ja 5G-vaikutusta henkilön uneen, joka herää aamuyöllä 3-4 aikaa aina samoihin aikoihin. Ja en ole ensimmäinen henkilö, joka on tähän törmännyt. Mulla on tuttuja, jotka on myös tätä kertoneet, että omituisen aikaa herää ja sitten ei enää saa millään tavalla unta. Aivot niin kuin alkaa käymään suurin piirtein päiväteholla. Kiitos sen muuta. Joo, tämä 4G ei ole sillä lailla niin uneen vaikuttava kuin tämä 5G. Johtuu tästä modulaarisesta ja sitten tämmöistä teknologiasta, mitä siinä käytetään, niin se on jo vain jännä, että täällä yöaikaan halutaan sitten tietynlaisia toimia sitten ajella sitten, että se mikä niin kuin päivällä säästyy sitä kaista, niin sitä käytetään sitä hyödyksi sitä yöaikaa siellä, tietoliikenne toimii siellä, niin siellä on niin kuin suurempia lähetystehoja on sitten taustalla sitten, en tiedä mitä ne päivittää näitä tiettyjä laitteita siellä, tai se tietoliikenne, eli puretaan sitä tietoa, mitä on niin kuin kerätty päiväaikaisesti. Käy siellä sitten, vaihdetaan sitä dataa sitten näille serveritten kesken, niin sillä on aika hurjaa välillä no osa mitannut, varsinkin yöllä just sillä on niin kuin käyvä kovaa liikennettä on sitten tuolla tietyllä taajuusalueella ja sitten ne vaikuttaa sitten tämmöiset herkät ihmiset, jotka sitten on siinä lähellä, niin sitten alkaa tuo oireet sitten näkyä sitten tämmöisenä levottomuutena ja sitten se vaan tahtoo vähän se vaan niin kuin stimuloi meidän aivojen toimintaa ja sitten sitä nukkumisesta ei oikein tahtuna yhtään mitään. Se on tästä tietystä taajuusalueesta, joka on lähellä meidän ajatuskyky, eli meidän ajatukset kulkee siinä 41 gigahertsin taajuusalueella, niin se ajattelee samaan tahtiin, kun sitä energiaa tulee sitten ja sitä värähtelyä siinä
ympärillä, niin kehosta resonoi siihen, niin sillä on erilaisia vaikutuksia tuohon unellaan. Sitten Satu Lehtola. Mitä Satu kuuluu Lahteen? Tai kyllä mä tiedän, mitä Lahteen kuuluu, mutta tervetuloa. Niin, Kaisen. Kiitos, kiitos Kaisen. Paikkakuntalaisen tiedät, mitä tänne kuuluu, mutta hyvä kuuluu. Mutta kun on kuunnellut tätä keskustelua tosi, tosi mielenkiinnolla ja hänen juttusen, joka tässä nyt, mikä hänen nimensä nyt, etunimensä oli? Juha. Juha, joo. Nyt puhuu, niin mä todella mielenkiinnolla kuuntelen, että, ja haluankin ihan kysyä vaan, että mistä sä tiedät kaikki nämä lääketieteelliset asiat, jotka niin kuin liittyy tähän kaikkeen. Toki mä ihan tällaisella maalaisjärjelläkin osaa ajatella, että monet asiat on haitallisia ihmiselle ja itse asiassa on hyvinkin terveysvaikutteinen ihminen, mutta mistä sä tiedät, että nämä kaikki vaikuttaa tälle verenkiertoelimistöön, aivoihin, kaikkiin näihin? Kerro mulle. Joo, mä oon tutkinut tätä tieteellisiä, kun tätä on kysytty niin paljon ja mä oon perehtynyt, että mikä on se mekanismi, millä lailla tämä pärähtely absorboituu meidän kehoon. Niin tätä toimintamallia, eli meidän solu, tämmöinen biokemiallinen, niin siellä on semmoinen kalsiumioni, joka niin kuin reagoi sitten normaalisti solun aineenvaihdunnassa tietyllä tajuilla, kun me sitä resonoidaan sitä, niin sen toimintaa voidaan myös muuttaa, eli sitä pystytään tekemään myös käänteiseksi, eli sitä kalsiumionia, sitä pystytään myös tekemään positiiviseksi, jolla sen solun toiminta lakkaa, me voidaan sitten niitä soluja myös tappaa, johon perustuu sitten näitä erilaisia tämmöisiä lääketieteellisiä sovelluksia, joilla pystytään niin kuin syöpäsolujakin tuhoamaan. Periaate on täysin sama, ja toinen on sitten tämä, jos meillä on niin kuin tätä grafeenioksia, niin kuin EU:ssa on ollut tämä grafeenitutkimus, joka 2014 käynnistyessä, niin pyrkit niin kuin parantamaan justiinsa tämmöisillä erilaisilla grafeenioksideilla sitten tämmöistä lääkkeiden, eli pyrkii viemään eri tuommoisen aivonesteen läpi tuonne aivoihin tietynlaisia lääkeaineita ja sitten nanoteknologiaa siellä, niin tämmöisiä myös tutki siinä, että mitä ne niin kuin vaikuttaa sitten, että miten niitä ohjaatiin, eli kaikki oli tämmöisillä sähkömagneettisilla säteilyllä pystyttiin ohjaamaan tiettyyn kohtaan aivossa ja rakentaa näillä nanopoteilla, pystyttiin rakentamaan semmoisia reseptoreita sinne tiettyyn aivojen kohtaan ja käskyttää niitä ja korjaamaan erilaisia puutteellisia toimintoja meidän aivon toiminnassa. Ne saivat tämmöisiä erilaisia taas uusia ideoita ja uusia löydöksiä, että tietyt taajuusalueet vaikuttavat tietyllä lailla eri lailla meidän eli hermostoon ja sitten solujen toimintaan ja sitten tämmöiseen viestintää meidän kehossa, että minkälaista virtaa tämä meidän sähkömagneettinen kenttä meidän kehossa, niin pystyttiin niin kuin mittaamaan. Eli sitä vastetta, mitä meidän keho tuottaa, niin pystyttiin mittaamaan, niin sitä voidaan myös muuttaa. Eli sillä kyseisellä taajuusalueella, kun saatiin ne mittaa tarkat värähtelyalueet sitä kehosta, että millä värähtelyalueella se toimii, niin pystyttiin moduloimaan ja muuttamaan sen toimintaa. Eli siinä samalla, kun se saatiin taajuusalue selville, niin pystyttiin sillä samalla taajuus viemään sitä hyvin syvälle meidän kehoon, että se ei pysähtynyt siihen pintaan, vaan se meni sillä kehon omalla värähtelytaajuilla ja se pystyi läpäisemään huomattavasti syvemmälle. Eli aika paljon tämmöisiä lääketieteellisiä tutkimuksia, niitä on aika paljon tullut luettua ja sitten mietitty, että mikä se on se toimintaperiaate ja sitten vertailu nimenomaan monta erilaista tutkimusta keskenään, että mitä ne oikeasti siellä tutkii ja miksi ne ei löydä näitä haittavaikutuksia, mitä moni muu löytää, niin siellä on sitten tämä korrelaatio siihen, että siellä tiedetään, että tällä tavalla tutkimuksella kun se suoritetaan näitä löydöksiä, niin ne ei vaikuta haitallisilta löydöksiltä.
Ja siellä voidaan myös sitä tutkimusta myös ohjata siihen suuntaan, että ne löydökset, mitä ne on, niin ne olisi ihan semmoisia neutraaleja. Mm. Koko laillahan kaikki on niinku feikkiä, ja siltähän tämä kaikki niinku kuulostaakin itse asiassa. Joo, suurin osa tutkimuksia on ohjattu siihen tiettyyn suuntaan, ja tasan tarkkaan tiedetään, että mitkä lopputulokset tällä ohjauksella saadaan. No joo, siltä tämä kaikki niinku vaikuttaa ihan täysin, mutta tosi mielenkiintoista, ja en niinku sillä lailla epäile, mutta mietin vaan, että mistä sä kaikki tämän tiedon ammennat, kun sä et ole kuitenkaan lääketieteen ihminen, tosin lääketieteen ihmisetkään ei kaikkea todellakaan tiedä, mitä taas, sehän on monialaryhmä oltava, jotka niin kuin näitä asioita tutkii ja tekee ja päättelee, eihän ei voi olla yhden alan ihminen, joka näitä niin kuin oikeasti vaan tutkii ja tietää. Joo, se on se ärsyttä oli alussa, kun ei tämä termin ole yhtään tuttua, niin joutui koko ajan googlaa, että mitä tämä tietty sana tarkoittaa. Että... No nimenomaan, se on aika haastavaa itsekin, kun paljon teet tutkimustyötä niin monenlaisten asioiden suhteen, niin oikeasti niin se ei ole niin helppoa, kun ei siellä ole yksi tieteenala oikeastaan, vaan pelkästään vaan ihminenhän on kokonaisuus ja siihen liittyy montakin asiaa. Ja hyvin sä kyllä täytyy sanoa, että todella hyvin avaat näitä asioita, että varmaankin sellaisella terminologialla ja sellaisella niin kuin kielellä, että kaikki tavan ihmisetkin ymmärtää tätä, että mistä me puhutaan kaikin tavoin, mutta tosi mielenkiintoista ja toivottavasti ihmiset niin kuin ymmärtää, ehkä välttää joitain asioita. Tosin kaikkeahan ei voida tässä nykyyhteiskunnassa edes välttää, vaikka yritettäisiin kuin, että meidät altistetaan koko ajan kaikille. Vaikka melkein pitäisi asua jossain metsässä suorastaan, että pysyttäisiin. Enkä mä tiedä, ollaanko sielläkään turvassa. Mä en tiedä, onko täällä maapallolla mitään paikkaa, missä ollaan enää turvassa, mutta kuitenkin. Mutta kiitos tästä. Yes. Kiitoksia. Joo, sitten täytyy ottaa tämmöinen suoraan tähän aiheeseen liittyvä, tuli tuommoinen viesti, eli siis näitä tutkimuksia, no joo, otan ensin itse kantaa, siis tutkimuksiinhan pääsee kuka tahansa meistä käsiksi, mutta tähän se just onkin se ongelma. Mä olen lukenut aika monta tai selaillut niin kuin tässä tietysti, mutta niissä on justiinsa tämä ongelma, kun siellä on paljon asiaa, mitä ei todellakaan ymmärrä, eikä ole aikaa edes alkaa selvittämään. Mutta tutkimuksiahan paljon on, mutta se vaatii just kyllä aikaa ja perehtymistä, että ymmärtää, mistä niissä oikeasti edes puhutaan. Mutta toi tämmöinen, kun että näissä olisi niin kuin yksi ongelma näistä sadoista, tai sanottiinko tuossa jopa, että yli 1000 tutkimusta, ja missä mainitaan kalkkikanavan kautta tapahtuvat soluvauriot. Mitä sä Juha sanot tämmöisen? Eli puhutaan tästä kalsiumionikanavasta, eli solun normaalista sähköisestä toiminnasta, millä se niin kuin solu ottaa ravintoa, niin tämä on se, eli tämä pulssimainen teknologia, mikä tässä 5G:ssä, joka on niin kuin todistettavasti nyt todistettu, että tämä nimenomaan tämä teknologian aiheuttama tämä pulssimainen sykkivä, eli sähkölataus, joka vaikuttaa sitten sähkömagneettisen toiminnan kautta sitten syvällä meidän kehossa, aiheuttaa sitten erilaisia näitä solujen toimintahäiriöitä. Eli tämä on se tutkimustulos, mitä siinä näissä tutkimuksissa on havaittu, että se itse värähtelytaajuus ei ole se ongelma, vaan se, kun se värähtely on tämmöistä pulssimaista, joka vaikuttaa sitten tämmöisen sähkömagneettisen kentän luomisen siinä kyseisellä solun ympäristölle, niin tämä vaikuttaa sitten sen kalsiumionin toimintaan. Eli sinne tulee semmoinen kenttä, joka vaihtelee, ja se vaihtelu vaikuttaa sitten tähän kalsiumionin toimintaan. Tämä ei ole yksinkertaista, että tämä oli aika tämmöistä pitkään eri tutkijat väitteli, että kun se osa puhuu värähtelystä, mutta sitten nyt oikeasti puhutaan elektromagneettisesta säteilystä. Eli tämä energia ei katua, vaan se muuttaa muotoaan siinä, kun se kulkee tuolta ilmasta meidän kehoon.
että tässä pitäisi niin kuin ymmärtää monta eri asiaa yhtä aikaa. Sitten otetaan seuraava puhuja. Hän on hetkinen Esa tai Fransun, oikein sillä väliä Esa. Oikein hyvää iltaa Esa ja tervetuloa mukaan. Kiitos. Fransu oli kyllä ennen minua, mutta otanko silti vuoron? Ota vaan, Fransu. Varmaan malttaa odottaa hetken. Joo, iltaa vai? Minulla olisi montakin kysymystä, mutta haluaisin tämän tärkeimmän nyt esittää. Ja jos sinä, Juha, nyt perusteellisesti kertoisit sitten, niin kun monestihan on, voidaan kertoa erilaisia neuvoja, että miten suojautua ja kaikkea tämän säteilyä vastaan, millä tavalla toimia, niin miten sinä itse toimit sekä kotona asuessa ja ulkona kulkiessa, ja minkälaisia näiden erilaisten puhelimien ja kännyköiden ja tietokoneiden ja näiden kanssa, millä tavalla se suojelet itseäsi, perheäsi ja omaisiasi niin tältä kaikelta säteilyltä, että se olisi mahdollisimman pientä sitten, vai onko vielä siihen tarvetta ja tuleeko sitten, onko sulla suunnitelmia, millä tavalla jatkossa sitten, koska tämä näkyy yleistyvän, että tämä 5G tulee vissiin joka ikisen puhelintolppaankin. Kiitos. Joo, kiitos kysymyksestä. Tällä hetkellä niin ensimmäinen asia, tämä niin heivasi, oli mikro. Mikro lähti kyllä pois käytöstä ja airfryeri tilalla. Ja teillä niin on sitten, aina sitten sitä ei käytä, niin ei ole käytössä. Mahdollisimman vähän sähkölaitteita pien käytössä. Ja sitten kaikenlaisia, niin kehosta pitää huolehtia, elektrolyyttiä, eli tuommoista MSM-jauhetta siihen, Himalaja suolaa ja paljon vettä juo. Tänä huolehdit sitten tuosta omasta puhtaasta ravinnosta, siihen kannattaa kiinnittää huomiota, se puhdistaa. Jos satut altistuu ja jokainen kyllä altistuu tuolla, kun kulkee, niin kyllä tämä elimistö huolehtii ja korjaa sitten niitä vaurioita, mitä sieltä syntyy koko ajan. Niin. Mutta se jatkuva kiinnittäminen tähän, mitä syö ja sitten liikkuminen yleensäkin tuolla, että mielellään tuonne ulos kauas tästä laitteesta ja käyttää senkin ajan hyödyksi, että sun pitää huolehtia sun kunnosta siinä, että se on hyvin tärkeä. Se ravinto ja se liikunta, joka pitää sun kehoa sitä kunnossa, että se pystyy rakentamaan sitä puolustusta ja pystyy absorboimaan ja niin kuin paranemaan siitä rasituksesta huomattavasti helpommin, kun sillä on niitä tarpeeksi näitä rakennuspalikoita sitten korjaamaan näitä vaurioita. Tällä hetkellä kaikkein paras ratkaisu, että ei ole semmoisessa alueessa, missä on tätä säteilyä. Ja tämmöistä on vaikea löytää. Joo, mutta jos ajattelee näitä taajuuksia sitten, joita tulee kuitenkin joka puolelta, jos se lisääntyy, niin auttaako se pelkästään nämä sitten, että minä kuuntelin Tokentubessa, oli ne ekspertit, jotka siellä Tampereella piti sitä esitelmää 3 osaa, ne oli oikein hyviä jaksoja, niin siellä puhuttiin esimerkiksi tätä foliolaa päällystämisestä, niin kuin varsinkin makuuhuoneen tai tällainen, niin oletko sinä tämmöistä tehnyt sitten ja voisiko se toimia? No, makuuhuone on semmoinen, mistä eniten vietetään paikallaan olevaa aikaa, niin se kannattaa niin kuin suojata. Sitten siinä on erilaisia tapoja, foliot, lyijymaalit, kaikki tämmöiset selektiiviset paperit, ikkunoihin tai tämmöiset kalvot, niin ja sitten on tämmöisiä, myös tämmöisiä telttoja, missä on tämmöinen tiheä hopealanka kuros, joka sitten tekee semmoisen paradähäkki-tyyppisen suojakentän, joka pitää sitten myös maadottaa, muistaa sen, että se tulee myös sitten sieltä reunien, siinä tulee tämä fasettivuoto sitten kysymyksiä, eli se pitää niin kuin maadottaa myös sieltä alhaalta, että se sieltä säteilee sieltäkin. Okei, no sitten vielä yksi semmoinen pieni kysymys siihen, että tähän, että se säteilymäärä, mikä on semmoinen, mikä alkaa olla vahingollinen, ja sitten mistä saisi tämmöisiä luotettavia mittareita hankittua, jotka tämmöiselle keskiluokkaiselle, ei niin kauhean varakkaalle työmiehelle olisi mahdollista hankkia, ja sillä tavalla seurata, että koska se alkaa säteilyarvo nousemaan liikaa, ja
mistä suunnasta ne tulee ja mitä kautta niitä voisi sitten alkaa suojaamaan niin kuin taloakin. Kyllähän sitten tietää, missä nuo on nuo itse mastot suorastaan, jos se vain sitä, mutta eikö niitä tiedä kohta niin, että jos niitä aletaan puhelinpylväisiin laittamaan, niin sitä tulee joka puolelta. No tuolla on ainakin tuonne sähköilmassaan semmoinen verkkosivu, missä joka myy näitä, ja sitten googlaamalla ulkomaaltakin löytyy näitä peruslaitteita, jotka tuonne 4G-taajuusalueella tällä hetkellä on. Mutta sitten tämä 5G-laitteet, jos sä haluat mennä sinne yli tämän 6 GHz taajuusalueelle, niin sitten hinta sitten pompsahtaa tuonne 10 tonnin hujakoille. Aikaisesti vaikeaa. Sitten, sitten tämä, joka menee sinne 14 gigan yläpuolelle olevat, niin ne yleensä on sitten semmoisia laitteita, niin ne vaatii tämmöisen luvan sitten. Että ai, että luvan oikein. No ei varmaan anneta lupaa. Okei. Tuossa alkaa sitten olemaan. Ja joo, joo, okei. No, kiitoksia näistä. Anna vaan Fransulle vuoro. Kiitos. Kiitos. Joo, joo, ennen kuin Fransu pääsee ääneen, niin mun on pakko kysyä ihan nopeasti, jos vastaat noista kuolleista linnoista noista 5G-mastojen lähellä. Tuossa tuli jotain viestikin chattiin ja niistä on muutenkin kuullut. Pidätkö sä sitä niin todennäköisenä, että kun ne lentelee siitä, niin ne kuolis nämä linnut mastojen lähellä, mutta sitä ihan joku huuhaa. Ei se ole se, että nämä yleensä ne linnut, jotka sattuu siinä vaiheessa, kun nämä linkkimastot keskustelee keskenään ja ne sattuu lentää siitä tarpeeksi pitkää aikaa siitä säteen läpi, niin kyllä ne siitä tipahtaa alas. Okei, kiitoksia. Sitten Fransu. Oikein hyvä ilta, Fransu. Tuleeko nyt foliojuttuja vai mitä tulee? No nyt tulee se, jota mä ajattelin vähän tiukemman kysymyksen. Tämmöisen on tullut huhua tai sellaista, että niinku, sillä 5G näillä taajuuksilla pystyttäisiin sitten näitä ihmisten kehoja ruveta tuottamaan tiettyjä sairauksia ja levittämään niitä. Niin kuin tavallaan on, että voi niin kuin etäältä, että no nyt lyö sitten vaikka se M-burkki tulemaan, taikka että niin kuin kaikki ne on asennettu tuon mRNAn kautta, että se, että pystyy tavallaan aktivoimaan sitten sieltä 5G:n kautta, niin semmoinen ensimmäinen kysymys. Onko se mitenkään mahdollista? Niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että jos sä tiedät sen kyseisen taajuuden sinne soluryhmään tai sitten kudosryhmään ja pystyt tekemään, silloin on vain mielikuvitusrajana sitten, mitä nämä haluatte tehdä. Ja jos varsinkin, jos sulla on niin kuin tätä vastaanottavaa ainetta, että keho on otettuna, niin se on vielä helpompaa. Sä annat sen moninkertaistat sen todennäköisyyden, että sulle pystytään sitä tekemään ihan vapaaehtoisesti. Että tietyllä taajuuksilla ja sitten tämmöisellä taajuuskombinaatiolla saadaan tietty toiminta-aikaa. Ja samaan perustuu myös nämä lääketieteelliset laitteet, joilla pystytään ihmistä niin kuin hoitamaan, niin sitä voidaan käyttää myös siihen epäedulliseen toimintaan myös. Eli nyt ei tarvi oikeastaan enää, tämähän mullistaa tuon periaatteessa tuon bioterrorismin, koska ei tarvi enää enempää oikeastaan ihmisiä mitään pistää, kun voi tuolta etäältä pistää ne itse pistämään erilaista tautia liikkeelle. Joo, sitähän on käytetty erilaisiin tämmöisiä pandemioiden aiheita, joista on kokeiltu tuolla eri paikoissa ja ympäristöissä, niin ja eläimillähän sitä on aika paljon testattu, että kyllä ne toimii. Niitä on aika monta patenttiakin tästä tehty, ja niitä jokainen voi käydä katsomassa, että mitä ne oikeasti on keksinytkin, niin osa niistä on jo julkisia patentteja, että noita aika kauan sitten tehty. Niin tätä joo, kyllä löytyy. Ei mulla on muuta, kiitoksia. Kiitos. Joo, hei, seuraavana olisi Teukka. Oikein hyvää iltaa, Teukka. Tervetuloa mukaan. Kiitoksia ja hyvää iltaa kaikille. Juha jo tuossa oikeastaan vastasikin yhteen mun kysymykseen, mutta
sanoisin vain näkyy henkilökohtaisen mielipiteen, että jos miettii sitä, että niin kun, mistä ihmiskeho niin kun muodostuu periaatteessa, niin meidän kehossa on 30 biljoonaa solua. Ja tuota niin, me ollaan tämmöinen solukasa. Ja niin kun, et se, että niin kun, miten sitten solut käyttäytyy, niin tuota, sehän on jatkuva uusiutumisprosessi. Eli soluja kuolee ja syntyy. Mutta tuota niin, ja sitten niin kun esimerkiksi syövän kohdalla, niin se solujen lisääntyminen tai tuota niin, jakautuminen, niin kasvaa hillittömäksi. Eli siitähän se tuota niin se syövän ilmeneminenkin johtuu. Niin tota, mun kysymys on se, että niin kun, mä ymmärrän toki tämän niin kun kalsiumionin teorian, mitä sä oot esittänyt, että se voi olla totta ja onhan niin kun kehossa on tosi paljon kemiallista prosessia. Ja hyvin moni asia on niin kuin kemiaa oikeasti. Ja niin kuin se, että pystyykö tällä tuota niin näillä eri taajuuksilla niin kiihdyttämään tätä solutuotantoa niin, että tuota niin tulee oikeasti ongelmia, että tuota niin mä niin kuin oikeastaan mulla on kaksi esimerkkiä. Mä olin tässä yksi päivä niin Helsingin keskustassa ja mulla oli Google Maps päällä. Ja tuota niin, kun mä tulin keskustaan, niin tuota mun olotila muuttui ihan niin kuin käsittämättömäksi. Ja minä niin kuin ihmettelin sitä, että pystyyköhän tässä autolla ajamaan. Että se oli niin voimakas se tunne. Että se niin kuin, onko se niin kuin hermostollista vai ehkä lähinnä hermostollista. Tuli semmoinen levoton olo ja tuota niin, toinen esimerkki on, mä olin tässä joku vuosi sitten yleensä konsertissa ja tässä satui olemaan semmoisessa paikassa, missä tuota niin, nämä äänentoistolaitteet oli vähän niin kohdistettu siihen suuntaan. Ja tämä bassokitaran soundi oli niin vahva, että tuota niin, mun piti lähteä pois sieltä. Ei kerta kaikkiaan kyennyt siellä olemaan, että kyllä tällä niin kuin näillä taajuuksilla pystyy toki tekemään vaikka mitä. Se on ihan varma asia ja kyllähän niin kuin ihmiskeho on niin kuin sähkössä toimintaa hyvin pitkälti, eli sydämen toimintakin perustuu tähän. Erittäin vaarallista mun mielestä ja tuota niin, mutta se että niin kun, se mun kysymys tässä kaikessa sekavuudessa on se, että niin kun, voiko tällä näillä taajuuksilla, mitä nämä pöntöt niin kun, antennit ja mitä tahansa niin lähettää, niin voiko niillä tuota niin vaikuttaa tähän solujen tuotantoon ihan oikeasti sillä tavalla. Joo, eli meidän kehossahan on solut, tämä aineenvaihdunta viestintä toimii 1,5–4 GHz taajuusalueella. Ja sitten nämä isompien toimintojen niin kuin viestit on 12 GHz taajuusalueella toimivia. Eli tämähän yllättäen sopii hyvin tähän samaan 5G-taajuusalueeseen. Ja jotta me yleensäkin toimitaan, niin vaikka tätä 5G täällä on, niin meidän solujen niin tuo etäisyys on hyvin pieniä, eli tarvitaan aika paljon sitä voimaa sitten, niin sitä tehoa siihen, että se viestintä, mitä meidän kehossa niin kuin häirintyy. Ja meidän niin kuin oma sitten tämä elektrolyyttitaso, mitä meidän kehossa on, niin siitä justiinsa nimenomaan tällä mitä ravintoa me syödään, niin pitäisi ylläpitää, että se pystyisi voimakkaana. Ja meidän keho niin kuin yrittää kompensoida sitä ulkoa puolen tulevaa säteilyä ja estää sitten tämmöiset haitalliset viestit.
Solulla on myös oma kommunikointitapa siinä, mitä ne viestittelee, mutta tämä keho, kun joutuu tämmöiseen ympäristöön, missä tämä voimakas niin kuin häiriö tulee, niin se yleensä aiheuttaa semmoisen, me tunnetaan semmoisena jonne tunteena. Ja se on niin voimakas meidän kehossa, ja se keho yrittää sitten viestittää, että nyt hei, nyt jotakin menee pieleen. Ja se on ihan luonnollinen reaktio sitten meissä, että esimerkiksi jos me niin kuin mennään, niin kuin happi alkaa loppuun, niin se happi alkaa viestittää kehossa, että nyt jotakin alkaa mennä taas pieleen. Että sitten se sulkee tiettyjä elintoimintoja, että se yrittää säästää ne tärkeimmät elintoiminnot, että niin kuin heti kuole siihen, että ei kuluteta kaikkia resursseja. Niin sama se on tässä, että kun me mennään tämmöisen ympäristöön, missä on tätä häiriötä, niin se häiritsee eri lailla sitten meidän solujen toimintaa, ja se on semmoinen kokonaisvaltainen ressi sitten meidän keholle, ja keho sitten parhaansa mukaan ne sitten yrittää sopeutua, mutta sitten jos se häiritä on semmoinen nimenomaan tämä pulssimainen syke, niin se ei saa sitä oikein otetta, ja se on semmoinen yhtä kaostila, että se tekee, ei tee, ja se ei vaan sopeudu. Se on analoginen enemmänkin tämä meidän kehon toiminta, se ei ole tämmöinen pulssimainen, niin kuin meidän aivojen toiminta on sitten taas ihan erilainen. Ja se on, että päässä sitä tietoa, mitä se jauhaa siellä. Ja se on sitten taas sillä 40 gigahertsin taajuusalueella toimivaa juttua, että ihan niin kuin toisella dekaarilla sitten. Joo. Otetaan seuraavana Anni ääneen. Anni, oikein hyvää iltaa ja tervetuloa pohdiskelemaan. Hyvää iltaa. Täällä on niin jännä, kun täällä ei tarvitse nostaa kättä, kun täällä saa vaan vuoron. Joo, joku kysyi niistä mittareista. Niin mä tilasin Kiinasta muistaakseni tai jostakin. Niin sellaisen mittarin, millä pystyi mittaamaan esimerkiksi likasta sähköä, niin olisi kyllä hurjaa niin kuin nähdä se, että kun siihen tulee se vaara merkki silloin, kun menee liian lähelle valaisinta. Ja sitten mulla oli meidän maatilalla niin kuin tuvassa juuri siinä pöydän ääressä, missä mä usein istuin, niin tuntui jotenkin niin kuin hurja olo. Ja siinä oli pistorasia ja valaisin sillä lailla, että mä olin siinä vaaratasolla. Ja sitten niin kun, enhän mä ole ikinä osannut reagoida, piti olla millään tavalla huolissani siitä, että pistorasia on niin kun sängyn vieressä ja seinän takana on pakastin ja siellä on lisää pistorasioita. Eli no, kyllä mä nyt nukun sellaisessa paikassa, mutta en mä niin kun, jatkuvasti haluaisi näin nukkua ja haluaisin tulevaisuudessa sijoittaa sänkyni toisin. Ja sitten mun tytär tilasi itselleen sellaisen mittarin, jolla se pystyi niin kuin mittaamaan näitä kännyköitä. Kyllä se minunkin mittari reagoi kännykkään, mutta se mun tyttären mittari oli erilainen. Sitten yksi mun ystävä tilasi itselleen sellaisen mittarin, jolla pystyy mittaamaan sitten radioaktiivista säteilyä, ja minun mielestä sekin on tosi mielenkiintoista, koska jos meille tulee joku laskeuma tai jotain, niin ei me saada sitä tietoa niin ajoissa, että me ehdittäisi ottaa niitä jodeja siihen, että se on sitten jo niin kuin ihan turhaa. Niin sen takia niin kuin se jodipitoisen suolan käyttö niin on ihan hyvää. Mutta Himalajan suolassa itsessään ei ole jodia, ellei se ole jodioitua. Mulla ei ollut nyt tässä nyt varsinaisesti kysymystä, vaan mä näistä mittareista puhuin jotain. Joo, kiitos. Joo, mittareita on sitten erilaisia taajuusalueilla, mitä ne pystyy mittaamaan, ja radioaktiiviset säteilyt on niin korkeataajuuksisia, että vaatii sitten ihan omat mittarit. Mutta sitten radioaktiivista säteilyä, niin
sitä kun tulee, niin sitä vasta on vähän vaikeampaa sitä alkaa suojautua. Että se on niin korkea värähteistä ja se on niin paikallista, että se on se etäisyys sitä merkitystä, että mikä on sitä saastunutta, niin siihen sitten kannata mennä lähelle. Että se myös rikastuu sitten eri sienet ja tämmöiset sammaleet ja marjat ja mitä sitten on, niin pitää sitten odotella aika pitkiä aikoja, että se puolittuu se säteilymäärä, että mitä materiaalia siihen on pölynä tullut. Onko muita kysymyksiä? Joo, mennään eteenpäin. Mulla itselläni nyt tässä on vähän jostain syystä äänepätki aika pahasti äsken. En valitettavasti kuulu Juhan vastausta ollenkaan, enkä kysymyksestäkään suurinta osaa, mutta nähtävästi muut kuulitte ja hyvä niin. Jaana, oikein hyvää iltaa. Hei, kiitoksia. Hyvää myöhäisiltaa teille kaikille. Ja mulla on kerennyt tässä niin kuin viimeisen 10-15 minuutin aikaa niin kuin ajatus vaihtua aika monta kertaa. Ja sit mä ajattelin tervehtiä teitä kaikkia tämmöisellä, että kurva jeego mats, jaka kupie jästös, jästäti. Koska ootteko te oikeasti ihan helvetti sekaisin? Mitä te luulette, että joku joditabletti teitä pelastaisi? Niitähän pitäisi popsia aika paljon. Mutta se ei ollut se mun asia. Enkä mä muista edes sitä mun asiaa. Mä ehkä jään vähäksi aikaa miettimään sitä, mikä oli se asia, mihin mun piti ottaa kantaa. Mutta Samuel, Hopis, Pohjanpoika, kiitoksia teille kaikille. Ja nyt mä laitan oman mikrofonin kiinni. Kiitos. Kiitoksia, Jaana. Sitten meillä olisi seuraavana Pike vuorossa. Oikein hyvää iltaa, Pike. Tervetuloa pohdiskelemaan. Joo, iltaa kaikille. Mulla ei nyt varsinaista kysymystä ole, mutta tuolle Teukalle, jos saa vastata, niin siitä kun hän meni sinne Helsingin keskustaan, niin nehän on sinne keskustaan laittanut niitä mitäliä laitteita. Ne seuraa kaikkien ihmisten kännyköitä, että kuka menee mihinkin asuntoon ja mihin portaaseen. Ja, että sehän voi vaikuttaa silloin ne siellä, että jos tulee vähän tuommoinen levoton olo ihmiselle. Ei muuta. Mitä Juha sanoo tähän? No, tämä on just sitä on tänne kokeilee tätä seuraamisjärjestelmä, mitä tarvitaan tässä 6G-järjestelmässä, joka on tämä, siinä opetetaan tätä tekoälyä kohdentamaan nämä antennit siihen kyseiseen kohteeseen, niin se on semmoinen pitempi opetusprojekti siinä, että siellä jos haluaa sitten asustella ja olla osana testiä, niin johon tämä sitten tämä meidän teknologiayksikkö on täällä maassa niin kuin suostunut, että he ovat myös mukana tässä kehittämässä tätä uutta hienoa tekoälyyhteiskuntaa, niin onnittelut siitä. Ja siellä justissa se säteilyn määrä on sitten, jos sitä menee mittaamaan, niin eihän sitä mitään tahdo sitten, jos sitä on kyllä pyydetty, että ne kävisi mittaamassa ja millä tasolla se kulkee, niin sitä aina ne on sanonut, että heillä ei ole joko mittalaitetta tai sitten heillä ei ole aikaa. Ja siinä jokainen taas sitten voi siitä vähän miettiä ja päätellä, että mitä säteilytasoa siellä sitten tällä hetkellä käytetään, että me ei ole niin optimaalisessa kunnossa, mutta eli siellä vähän voimakkaampaa säteilyä pitää sitten käyttää, että saadaan ne datat kulkemaan. Sitten meillä olisi kakutsta vuorossa. Oikein hyvää iltaa. Joo, iltaa. Mä vaan noista mittareista, kun tuossa oliko se Anni, joka sanoi, että hän on Kiinasta tilannut jotain mittareita, niin älkää nyt hyvät ihmiset niin
menkö tuommoiseen lankaan. Siis nämä mittareiden valmistajat, nehän tekee vaan rahaa teidän peloilla ja teidän ennakkoluuloilla ja teidän ahdistuksilla. Siis teiltä viedään vaan rahat ja niistä mittareista ei ole mitään apua, ne ei kerro yhtään mitään. Tämä ainut apu tai ainut haitta, joka niistä on se, että kun te laitatte sen mittarin päälle, niin te luulette, että se kertoo jotain. Te vaan lisäätte omaa pelkoanne ja ahdistustanne, joka on paljon haitallisempaa kuin joku 5G-säteily, että nyt toppi, ei hyvää päivää. Sitten toinen juttu on se, että nyt kun puhutaan niin säteilystä, niin on siis ionisoivaa säteilyä ja ei ionisoivaa säteilyä. Ja tuossa puhuttiin esimerkiksi radioaktiivisesta säteilystä, niin se on ihan eri kategoriassa kuin 5G. Se on siis suoraan ionisoivaa säteilyä, eli hiukkasia, kun taas sitten 5G on niin sähkömagneettista säteilyä, joka on niin ei suoraan säteilyä. Se ei edes ole ionisoivaa, eli se ei pysty irrottamaan meidän kehossa olevista, soluissa olevista atomeista elektroneja. Et mä en sillä tavalla ymmärrä, mihin tämä edes perustuu, tämä ajatus siitä, että se 5G olisi haitallista, koska se ei ole ionisoivaa. Ja toinen olisi tämä lintujuttu, jäi vähän ihmetyttämään, että siis se sähkömagneettinen säteilyhän lähtee siitä, vaikka se on suunnattu tiettyyn suuntaan, niin sehän lähtee semmoisena pallorintamana. Jos nyt ajatellaan, että meillä on täällä valtavasti 5G-antenneja, josta siis se rintama lähtee niin kuin jokaisesta pallorintamana ja suunnattuna vähän voimakkaampana johonkin suuntaan, niin eihän meillä loppujen lopuksi olisi täällä maanpinnalla mitään muuta kuin kuolleita lintuja, koska ne koko ajan lentää jonkun kentän läpi siellä. Et mä en tähän oikein tähän kuole, että mastojen juurella on kuolleita lintuja oikein tätä kyllä nyt osta, tätä väitettä. Toinen on sitten se, että jos me nyt keskitytään johonkin 5G-säteilyyn, niin täytyy muistaa, että ihminen altistuu ionisoivalle säteilylle ihan luonnostaan muutenkin. Avaruudesta tulee koko ajan säteilyä, kallioperästä tulee säteilyä. Että tämmöinenkin juttu pitäisi muistaa, mutta ehkä mä eniten korostasin tätä, mitä mä sanoin ensiksi, että älkää nyt hyvät ihmiset, ostako sieltä Kiinasta mitään höpö mittareita. Joo, ei mulla muuta. Kiitoksia kakusta. Näissä linnuissa siis, ymmärsinkö mä oikein Juha, että sä tarkoitit, että siis jos joku lintu viettää aikaa, pitemmän aikaa tässä niin kuin tämän maaston lähellä tai lentää siitä niin kuin ees taas siinä, niin sitten tämä tapahtuisi. Mutta haluatko vastata jotain tuohon kakutsaan? Joo. Kommentti. No, tämä mittari, että se paljon sitä tietoa, vaan lisää tuskaa, niin se on mua niin koskaan haitannut tuo, että kunhan tietää, että mitä tekee ja miten sitä välttelee. Mutta tämä just se, tämä ionisoiva säteily on sitten taas tuommoinen, että tämä on ollut kesto tämmöinen vastaväite tälle kaikille säteilyhöpötykselle sitten siellä, että ne yrittää aina tällä samalla, että se ei ionisoi. Niin sillä ei ole mitään merkitystä tämän biologian kanssa, että miten se vaikuttaa meidän elimistölle. Se on puhtaasti tämmöinen teknillinen termi, joka on täysin tämmöinen havaittavissa oleva tapahtuma, mutta tämä mitä tämä säteily vaikuttaa, että se ei ole pelkästään puhtaasti siitä säteilystä, vaan se on puhtaasti monimutkaisempi prosessi, jota tapahtuu meidän kehossa, joka pitää niin kuin huomioida, että tämä energiamäärä, eli se kyseinen energia, mitä siellä lähetetään, kuin se sitten vaikuttaa siinä solussa aikaikkunassa X, niin se pitää niin kuin ymmärtää, että sillä ionisoivalla efektillä niin se ei ole se oleellinen juttu siinä, vaan se, että mitä sen jälkeen sitten sinne aika X-ikkunan jälkeen tapahtuu. Mitä se solu silloin tekee? Sillä on merkitystä sen jälkeen, mutta sillä, että lähteekö se elektroni maalta kiertävältä radalta jonnekin, niin sillä ei ole mitään merkitystä siinä se solujen toiminnan kannalta, vaan se, eli esimerkiksi kalsiumioni, ja sen toiminta siinä solussa, se on yksittäinen osa sitä sen solun toimintaa. Niin se kokonaisuus, miten sitä vaikuttaa, niin tämä on niin kuin, mä en vaan niin kuin ymmärrä, että miten ihmisille menee tämmöinen yksinkertainen sana, niin kuin ei ionisoiva, niin kun ei itse ymmärrä, että mitä se oikeasti käytännössä tarkoittaa.
Siis pakoantavan joku merkitys on ollut, koska röntgensäteilyhän on ionisoiva, niin sehän on todella haitallista. No, oletko sä ollut röntgensäteily se on ihan eri asia. Röntgensäteilyllä se on täysin eri spektrissä kokonaan, mitä nämä radiotaajuudet. Ja sillä ei pitäisi olla mitään merkitystä. Mä en ole vielä nähnyt yhtäkään röntgensäteilymastua tuolla, joka niin lähettää röntgensäteilyä. Voitte kertoa mulle semmoisen maston, missä on röntgensäteilevä masto, niin mä menen heti katsomaan semmoisen. Ei, mutta sä käännät tämän jutun nyt ihan niin väärinpäin. Eli sä niin itse sanot, että sillä ei ole mitään merkitystä, onko se ionisoiva vai ei. Ja nyt sä sitten niin vedät sen ihan toisinpäin, että näytä mulle se ionisoiva masto, jos on röntgensäteilyä. Jos sillä ei ole mitään merkitystä, niin miksi sä pyydät näyttämään sen maston? Sä ensin väität yhteen ja sitten käännät sen koko argumentin ihan niin nurin niskoin. Ei, kyse on siitä, että kun jos niin ne jotkut mäittää, että se on ionisoivaa. Ionisoiva säteily on sama kuin miettää ne röntgen huoneessa ja otat sitä säteilyä itseensä. Niin silloin saat sitä spektriä sieltä. Ja tämä väite, että me väitetään, että ei ole ionisoivaa, niin se ei mitään vaikuta sitten, että se on täysin turvallista. Sillä ei ole mitään totuusperää koko väitteellä. Se, että se ei ole ionisoivaa, ei tee siitä turvallista. Tämä on se asian ydin. Se, mitä tapahtuu solussa sillä teholla, tällä radiotaajuusspektrialueella, niin sillä on merkitystä. Okei, siis pointti on se, että ionisoiva, ei-ionisoiva, sillä on siis sillä tavalla merkitystä sillä erolla, että nyt niin kuin sä itsekin sanoit, että sähkömagneettinen säteily tällä ei-ultraviolettialueella, eli tällä radiotaajuuksella just, niin se on eri tavalla haitallista sit sun argumentin mukaan kuin ionisoiva säteily. Joo. Siis kyllä tällä, totta kai tällä on merkitystä. En mä nyt sanonut sillä tavalla, että sitä... Että suoraan voidaan niin kuin sanoa näin, että okei, tämä on ei-ionisoivaa, tämä on siis terveellistä. Ei, vaan mun pointti oli se, että nyt pitäisi niin kuin tajuta se, että jos me otetaan tämmöiset kategoriat, niin meidän pitää silloin osoittaa se ei-ionisoiva säteily, että millä tavalla se on ei-terveellistä muulla tavalla kuin ionisoiva säteily. Et kyllä näillä mun mielestä niin kuin sillä tavalla ihan selkeä pointti on. Se on nyt niin kuin sitten vain, jos joku väittää jotain, niin se todistustaakka on siellä väittäjän puolella. Eli kun sä sanoit, että ei-ionisoiva säteily ei ole terveellistä pitkällä aikavälillä ja siellä tapahtuu jotain muutoksia, niin semmoinen on aika vaikea todistaa toisin kuin sitten sanotaan ionisoiva säteilyn haitallisuus on paljon helpompi todistaa. Esimerkiksi Marie Curie, joka tutki röntgensäteitä, kuoli syöpään just sen takia, kun silloin on älytty suojautua niitä kunnolla. Että se on niin kuin aivan selvästi dokumentoitu ja empiirisesti todistettu, mutta varsinkin nämä sun väitteet, että ei ionisoiva säteily, kun se toimii eri tavalla ja pitkällä aikavälillä ja siinä on vaikka mitä ihme oskillaatioita ja vaikka mitä, niin miten tämmöinen niin kuin otetaan yleensä tutkimuksen alle? Miten niitä ihmisiä seurataan ja miten se erotetaan ne kaikki muut vaikutukset, joita meihin tulee tästä säteilystä, jota tulee sitten tuolta mastoista? Et siinä on haastetta kyllä. En mä nyt sano, että totta kai tiede on tiede, että kaikkea pitää lähteä tutkimaan ennakkoluulottomasti ja hypoteesia pitää asettaa ja niitä pitää testata. Mä sanon, että aika vaikea homma. No siinä on kyllä ihan oikeastaan, ei ole mikään helppo alue, että tässä on niin paljon tutkimuksia ja tutkimuksia on sitten erilaisia hypoteeseja, mihin ne perustuu tämä väite. Ja hypoteesi on aina. Se on yksi tapa tehdä tutkimusta tällä hetkellä, joka on tieteellisesti niin kuin näytetty, että tällä lailla sitä, että meillä on olettamus ja sitten joko se olettamus on tosi tai sitten se on väärä. Ei siellä muita vaihtoehtoja ole näissä tutkimuksissa. Tällä lailla meidän tiede toimii tällä hetkellä. No, tieteessä on tietyt paradigmat, jotka myös niin kuin, tavallaan määrittelee ja määrää sitä, että mitä hypoteesia niin kuin, järkevää asettaa. Että se voi olla silläkin tavalla hyvin haastavaa niin kuin, lähteä tämmöisiä tutkimuksia tekemään, koska ne voi olla tieteellisten yhteisöjen mielestä, ne voi olla niin kuin, täysin hyödyttömiä semmoiset tutkimukset. No siinä se justiinsa tulee se ongelma, että siellä niin kuin, tehdään päätös ennen kuin aletaan tutkimaan.
Mennään tota, kiitoksia kakusta. Tämä oli mielenkiintoista, koska tota, pohdintoiden idea on se, että saadaan myös vähän vastakkaista näkökulmaakin näihin. Ja tota, kiitoksia, kiitoksia tästä. Pistää pohtimaan. Jos sopii kaikille, niin mennään eteenpäin. Siellä on muutamia käsiä ylhäällä. Niin tota, Henri, oikein hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Mä tota, ihan ensinnä haluaisin kommentoida tuohon tässä aiemmin käytyyn keskusteluun, ennen kuin tota, sitten itse esitän kysymyksiä, niin tota, mä toivoisin, että muistettaisiin semmoinen, tai vähän lähestyttäisiin siltä kantilta myös näitä asioita, että mietittäisiin ihan silleen niin perustavaa laatua, että mikä on ylipäänsä luonnollista, että se tieteellinen konsensus, niin kuin on nähty tänä päivänä, niin se ei aina oikein välttämättä kohtaa niin kuin sen kanssa, että mikä on todellisuutta. Että ollaan nähty, kuinka toi NS-tiede tässä nyt tänä päivänä käyttäytyy. Mutta oikeastaan, niin mitä mä halusin Juhalta kysyä, niin nythän tämän illan agenda varmasti liittyy enemmän 5G ja 6G, mutta tota, vähän siitä aiheesta poiketen, niin onko Juhalla minkä verran tietoa noista sähkömittareista? Älysähkömittareista, mitä ne, sen mä tiedän, että niillä pystyy niin kuin aika paljon kontrolloimaan ja pystyy seuraamaan sähkönkulutusta ja sitä kontrolloimaan, mutta mitä ne ylipäänsä, niin kuin, mitä niillä on mahdollista tehdä ja tota, minkälainen, onko ne mahdollisesti joku terveysuhka myös. Ja, tota, ja oikeastaan niin halusin kommentoida tuohon myös, kun aikaisemmin Juhalta kysyttiin tuosta, että miten säteilyltä voidaan suojautua, niin mä itse ajattelen niin, ja on ainakin omakohtaisia kokemuksia, sillä tavalla on niin kuin itse ratkaissut asiaa, että et katsoa sitä omaa elinympäristöönsä, pitää kehon mahdollisimman puhtaana, jatkuvasti meidän täytyy niin kuin detoksata, uudistaa kehoa. Ja ikävä kyllä tänä päivänä niin meidän täytyy katsoa sitä, että missä me asutaan, minkälaisessa ympäristössä me ollaan, että ruoka olisi mahdollisimman puhdasta, puhdistettaisiin kehoa ihan päivittäin, ihan jatkuvasti ja tota, tämän suuntaisia ajatuksia. Nyt tuossa nämä aiemmat puheenvuorokin, niin kuin aika monia ajatuksia herätti, mutta tämmöisiä nyt näin alkuun. Mä haluan tähän väliin, siis puhutko Henri nyt siis ihan perinteisistä kotitalouksissa olevista sähkömittareista? Joo, joo, kyllä. Ole hyvä. Mä oon tää aihe ruvennut kiinnostamaan, kun tossa, kun sitä käytetään myös niin kun, tässä nyt kaikki varmaan kuuluu on, mitä mahdollisesti tulossa on ensi talvena ja muuta, ja sitten joitakin ulkomaisia dokkareita kattanut aiheesta, että ne on aikamoisia seurantalaitteita ja mua kiinnostaa, mä en ole itse alkanut vielä, mulla on niin kuin työn alla ajatuksena, että jossain kohtaa selvittäisi asiaa enemmän, mutta mä ajattelin, kun Juha tässä nyt on paikan päällä, että mahdollisesti tietäisi asiasta enemmän. Joo, näissä sähkömittareissa on sisäänrakennettu tämmöinen datamodeemi, joka niin kuin vastaanottaja lähettää sitä tietoa sähkön kulutuksesta, että se on tämmöinen puhtaasti dataliikennettä sillä, mitä sillä menee. Se on samanlainen niin kuin kännykkä, dataliikenne pyörii siellä tietyllä taajuusalueella, niin se ei ole kauhean korkea, mutta se just sattuu olemaan sitten tällä aika lähellä sitä ihmisten biologista toimintaa olevaa värähtelyaluetta, niin osa sitten saa siitä oireita ja sitten osa ei. Se on niin yksilöllistä, että miten se sitten sattuu siinä olemaan, niin jokainen ihminen käy omalla värähtelyalueella ja se on niin yksilöllistä, että mikä sitten sattuu sitten resonoimaan oman kehon kanssa. Haluaako Juha esittää lisäkysymystä heti perään vai tota mennäänkö eteenpäin? Anteeksi, Henri. Ei oikeastaan tässä kohtaa. Kiitoksia Juhalle vastauksesta.
Sitten meillä olisi siellä, nyt taidetaan ottaa tähän väliin nopeasti Jaana, sitten Anni ja sen jälkeen Anna, mutta Jaana, joko muistui mieleen, mitä halusit kysyä? No ei muistunut mieleen, mitä halusin puhua, mutta istun justiinsa vessassa. Jatkakaa, kiitos. No mielellämme teemme näin. Anni, ole hyvä. Minusta se oli vähän huvittavaa, kun se Kakuts niin voimakkaasti reagoi siihen kiinalaiseen mittariin. Minusta se on ihan yksi sama, mikä se vehje on. Jos se reagoi laitteisiin ja antaa niin kuin erilaisia numeroarvoja, niin onhan se mielenkiintoista. Ja se reagoi erittäin voimakkaasti näihin sähkömittareihin. No sitten niin kuin, niihin se reagoi niin kuin paljon kauempaa, kun esimerkiksi se mittasi kahta eri asiaa. Mä en edes tiedä, mitä ne asiat oikeasti on, mutta niin se antoi niin kuin arvoja eri laitteille eri lailla. Ja ei se mua niin kuin hetkauta se, että mä en tiedä, mitä se on. Mutta se, että se piipittää ja se tulee isot numerot ja sitten mitä lähemmäksi meet, niin aina numerot suurenee, niin onhan se mielenkiintoista. Ja tämän seurauksena sitten, kun se paikka, missä minä istuin ja minulla oli kurja olla, niin siinä oli sähkömittari kanssa vieressä, siinä oli pisturasiat, siinä oli valaisimia ja siinä se mittari meuhkasi, eli se oireili. Voisi sanoa näin, ei se mun pelkoa lisännyt. Mutta kun mä sitten sähkömieheltä kysyin sitä sitten, niin se sanoi, että joo, että meidän maatilalla, niin just siinä mittarissa niin on semmoinen kokoava simmari, niin että se ottaa noin 20 kilometrin säteeltä kaikkien talojen mittarit lukee, juuri se meidän mittari. Ja niin hän ystävällisesti suostui siirtämään sen naapurin ulkorakennuksessa olevaan sitten, ja sitten niin kuin meille tuli vaan semmoinen kortti, jossa tieto kulkee sitten niin kuin meidän mittarin ja sen naapurin ulkorakennuksessa olevan mittarin välillä. Että se ei enää kommunikoikaan kaikkien muiden mittareiden kanssa. Eli sillä tavalla mä sain tosi suuren hyödyn omasta mielestäni siitä kiinalaisesta hälyttimestä. Eli se on ihan yksi ja hailee, että mitä se piipittää ja mihin se reagoi. Jos se johonkin reagoi, niin antaahan se jotain niin kuin käsitystä siitä, että miten nämä vehkeet niin kuin toimii. Ja kun ei se joka paikassa piipitä, se piipittää vaan tietyllä etäisyydellä niistä. Ja onko sillä nyt sitten niin kauheasti merkitystä, niin so what? Se ei paljon mitään maksanut, niin se oli mulle ihan hyvä hankinta, että mä ainakin olen tosi tyytyväinen. Ja sitten musta se oli tosi mielenkiintoista ne kaksi muuta mittareja, joka oli mun ystävällä ja sitten mun tyttärellä, jotka oli erilaisia mittareita. Että kyllä niistä mun mielestä on ihan iloa. Kiitos. Kiitoksia, Anni. Otetaanpas Anna. Seuraavana ääneen. Anna, oikein hyvää iltaa. Kiitoksia paljon. Minusta ei varmaan tässä vaiheessa ole hirveän paljon hyötyä. Koska toinen osapuoli sanoo tuolta, että on hiljaa. Mutta minulla on kuitenkin oikeus osallistua. Oli tosi kiva kuunnella näitä teidän kommentteja. Mutta tosiaan se, mitä tässä kun tuli läpi, mietin ennen kuin sitten sanotaan enempää sitä Putinin kommenttia ja muuta, mutta jotenkin mietin, että miten se Putinin kommentti jotenkin niin osui ja upposi oikeasti se, että
me ei haluta, siis me halutaan, että meillä on isä ja äiti ja meillä on demokratia ja meillä on bla. Sitten mä voisin kysyä tähän väliin tämmöisen asian, mikä tuossa oli listassa mulla jo aiemmin kirjattuna, eli tänne on kirjoitellut näitä kysymyksiä. Mä rupesin miettimään enemmänkin tätä grafeiinia, ja jos rokotetuissa on tätä grafeiinia, ja pystytään sitten näitä taajuuksia syöttämään, ja vaikka sitten ottamaan hengiltä tämmöinen ihminen, niin miten kaukaa ja kuinka, keskitetysti väärä sanoa, mutta kuinka tarkasti tämmöisiä pystytään näitä säteitä lähettämään. Mä mietin jos mietitään, että sotilaalla olisi tämmöisiä, eikö toi olisi siinä vaiheessa aikamoinen ase tuolla rintamalla? Onko Juha ihan tyhmä kysymys? Mä en tiedä. Mulla vaan jotenkin tuli mieleen tämmöinen, että jos sillä saadaan ihmisiä hengiltä, niin pystytäänkö sitten jotenkin kohdistamaan tai toisille, että sitä pystyisi käyttämään sotateknologiana. Tätähän on käytetty tuossa. Yhdysvaltain armeijan kokeili tätä grafeenia ensimmäisenä mulle sotilaille, että niillä oli lennokit ja niille operaattoreille ruiskutettiin sitten tätä grafeenioksiliuostot sitten tuonne tiettyyn kohtiin aivoja, ja niillä oli sitten tämmöinen kypärä, joka sitten kommunikoi sitten tämän sen kyseisen aivolohkon kanssa sitten, että tämä drone-pilotti pystyy ohjaamaan omalla ajatuksellaan sitä dronea sitten, että tätä on kokeiltu, että hyvin se toimii tämä kommunikaatio sitten. Ja sitten sillä oli sitten tämmöisiä lieveilmiöitä sitten, niin kun se yhteys sitten alkoi mulkkia muuta tulemaan, niin niillä oli vähän epästabiili mieli sitten tämmöisiin eri häiriölähteisiin, niin sen suojaaminen sitten alkoi olla sitten vähän vaikeampaa, kun se ei tahtonut pysyä se grafeeni sillä tietyllä alueella, vaan se hän levisi sitten ympäri muutakin kehua, niin sitten semmoinen kokeilu niillä, eli sitä pitää silleen olla se kypärä niillä, joka pitää magneettisella säteilyllä sen aisoissa sen grafeenioksidin sillä tietyllä alueella, eli ne joutuivat pitämään sitä kypärää aika pitkästi. En mä tiedä, miten sitä päättyisi tehtyä tutkimus, mutta todistettavasti tämä toimii ihan hyvin ja oli tyytyväisiä siihen lopputulokseen. Niin, ja sitten mitä tulee sitten tämä, että jos sun keho on tämmöinen elektromagneettisia, niin kuin aivot, sydän, on tämmöisiä erittäin tämmöisiä magneettisia elimiä sitten sun kehossa, johon sitten tämä grafeenioksidin tahtoo sitten hakeutua, niin se on sitten, että se ei tasaisesti jakaudu, niin siinä pitää olla jonkunlainen muu keino saada sitten tämmöinen koko kehon kattava antennijärjestelmä sitten rakennettavista, että olla semmoinen ihokudoksi jotenkin muulla aineella sitten tällä yhdistettävä, että se ei lähde vaihtelemaan siellä pitkin muun kehoista tämmöiseen magneettiseen lähteeseen. Ja mitä tulee sitten tähän etäisyyteen, niin mitä jos me aktivoidaan tämmöinen grafeeniantenni meidän ihmiskehossa, me voidaan tehdä sitä pitempi, jolloin sitten tämä tarvittava pärähtelytaajuus voidaan tiputtaa matalammalle taajuudelle, joka sitten tarkoittaa, että sitä etäisyyttä voidaan sitten kasvattaa sitten huomattavasti kauempaa ohjattavaksi. Ja sitten näiden tarkoituksena on sitten, että pistetään muutama tämmöinen hermopiste, josta sitten kaikkea pystytään hallittamaan, että jokainen on sitten optimoitu tämä
keho antennin laskessa vastaanottamaan mataliakin taajuuksia, niin se hallinta on huomattavasti helpompaa. Tämä kuulostaa aika hurjalta, jos näin niin kuin maalikon korvaa, niin tämä kuulostaa aika hurjalta. No tämmöisiä omakin mielipiteitä on tullut päähän, että tässä kovin hurraamista on ollut ja kyllä tämä on niin kuin melko pelottavaa ollut tämä skenaario, mitä kohti ollaan menossa. Joo, hei kuulijat hyvät. Tässä vaiheessa, jos haluatte tänä iltana vielä ääneen, niin laittakaa puhujapyyntö välittömästi tulemaan kohtaan, ei oteta niitä enää vastaan. Ja te, jotka olette puhujan paikalla, niin pistäkääpä kättä ylös, niin tiedän, että haluatte tänään vielä ääneen. Ja sitten mainostan myöskin, eli jatkot alkaa sitten 23.30 noin suunnilleen, riippuen vähän siitä, että miten saadaan tämä ilta pakettiin, tai tämä päähuone. Ja jatkoilla, siis silloin ei ole enää vierasta mukana, tai en tiedä, onko Juha siellä muuten mukana, mutta lähtökohtaisesti ei ole yleensä vierasta mukana, ja toi aihe on täysin vapaa. Ja sinne pääsee mukaan, sinne ilmestyi linkki mun profiiliin, siinä vähän ennen puolta, ja tuolta YouTuben puolelta, niin liittykää kanavan jäseneksi. Se tapahtuu liitypainikkeesta kanavan etusivulta, ja sen jälkeen löydätte linkin noin puolen aikaan yhteisövälilehdeltä. Se maksaa €99 kuukaudessa, ja siinä on pieniä muitakin etuuksia sitten. Tällaisia, mutta mennään eteenpäin. Ennen kuin Teukka ja Jaana ja Pike pääsee ääneen, niin otetaan tietysti apuhostini Pohjan poika. Kiitoksia. Mä tällaisen kysymyksen kysyisin. Saattaa olla, että on jo käytykin läpi, kun taidan itsekin asua 5G-alueella, niin ehkä pätkii vähän tuo muisti, mutta että milloin tällaista tai näitä 5G-laitteita on alettu kehittämään, ja sitten vielä, että onko se tavallaan alkujaan niin kuin kehitetty tämän tiedonsiirron nopeuttamiset, tavallaan, että saadaan tietoa siirrettyä nopeammin, vai onko siinä ollut alusta asti tarkoitus se, että se pyrittäisiin tavallaan niin kuin saada vaikutusta ihmisen kehoon, kun sitä on kehitetty? Tällainen kysymys. Tämähän niin kuin kokonaan tuota agenda lähti tuota DARPOa, mitä ne kehitti tätä nettiä, koska silloin ei vielä tätä jokaisella henkilöllä ollut tämmöistä mobiililaitetta, niin se pyrittiin tekemään tämmöiseksi liikkuvaksi. Eli se liikkuvuus oli se pointti, mitä ne ja kaikki patentit, mitä ne siellä kehittelivät ja sitä suunniteltiin. Eli tämä tekoäly oli semmoinen suuri semmoinen ihannointiin kohde, että se pystyy hallittamaan ja optimoimaan kaikkia. Tämä on 1970-luvulla, milloin tätä alettiin rakentelemaan ja visioimaan tulevaisuuden näkymiä. Se oli silloin alkoi tämä suunnitelma, mitä ne alkoi ajamaan. Ja tämä 6G alkaa olla ensimmäinen niillä näppäimillä oleva, missä se tekoäly sitten tuodaan tähän järjestelmään sitten mukaan. Tämä 5G-sarjasta harjoitellaan ja 6G on sitten, missä se lopullisesti sitten esitellään tämä tekoälyn ohjaaminen. Ja silloin siinä vaiheessa nämä suuri osa ihmisistä, jotka on sen tämän puettavan anturimaailmaa saanut sitten kehonsa istutettua, niin on sitten tämmöisen tekoälyn ohjaamana. Tämä on se ollut sieltä asti tämä kuningasajatus tässä. Enää ei oteta uusia puhujapyyntöjä vastaan, mutta käydään kaikki toki läpi, jotka ovat tällä hetkellä puhujapaikalla. Body, oikein hyvää iltaa ja mitäs Espanja? Morjes. Ei täällä mitään, tämä on ihan hyvä meininki. Mulla olisi tuossa miljoona kysymystä, mutta mä kysyn vaan kaksi nyt tämmöistä vähän
mitä kukaan muu nyt ei ole kysynyt tässä, että näin onko kuullut, mutta Juha on tällaista, että jos kaksi kysymystä, niin tuosta taajuuksista, kun puhuitte, niin Yleltä tuli tämmöinen dokumentti, tai siis tämä MOT, niin tuli tästä vuosia sitten jo näistä tuulimyllyistä, että kuinka vaarallisia nämä oikeastaan ovat. Niin eli siinä oli joku se suoja-alue, mikä pitäisi olla. Niin eli nyt puhutaan näistä ropellimallisista isoista. Niin siinä oli niinku tämmöinen perhe oli heidän niinku lähelle oli tullut tämmöinen tuulimylly ja se oli myyty tälle kunnalle oikein niinku tutkittu ja turvallisena niinku nämä kaikki muun muassa trendikkäät injektiot, niin niin siinä oli sitä alueen asukkaille tullut kaiken näköisiä oireita, muun muassa he eivät pystyneet enää nukkumaan yöllä ja kaiken näköisiä erilaisia oireita ja heitä pidettiin niin kuin luulosairaana ja siitä tuli kyllä mun käsittääkseni ihan niin kuin tämä niin kuin Yleltä tämä tieto, että ei ole mitään salaliittoteoriaa, niin kuin kaikki yleensä sanoo. Niin kuinka vaarallisina sä näet nämä, esimerkiksi Kyyjärvelle on 80 uutta tuulivoimalaa pystyttää vissiin koko aika ja niitä tulee lisää, että tämmöinen tuulimylly helvettiä niin kuin ollaan tekemässä Suomestakin. Niin kuinka vaarallisina sä näet nämä? Niin kuin nämä tuulimyllyt nyt näin taajuuksena ja plus toinen asia, niin ihmiset, jotka on niin kuin esimerkiksi jos taikavarpu on sulle tuttu, niin, niin osaatko sanoa, mistä tämä johtuu ja ovatko nämä henkilöt, ketkä niin kuin esimerkiksi tuntevat näitä taajuuksia ja näitä wifejä ja kaikkia näitä 5G:tä esimerkiksi. Ihmiset on sanonut, kun ne ovat menneet esimerkiksi kamppiin Helsinkiin, niin he tuntevat ihan sen, niin kuin sen säteilyn siellä, että heitä käy koskee päähän ja tulee huono olo. Niin näetkö sä niin kuin tällaisille herkille ihmisille, niin, jotka tuntee näitä taajuuksia, näitä, niin miten sä niin kuin näet nämä vaikutukset? Niin kuin, pitäisikö heidän niin kuin olla vielä enemmän suojautua vai kestävätkö he enemmän? Kiitos. Joo, tuulimyllyt on semmoinen. Siellä on tämä ongelma, on tämä erittäin matalat taajuudet, jotka resonoi sitten tämä koko kroppa, eli siinä on tämmöisiä raajat sitten, jotka on se ongelma, että siellä on raajat ja sitten tämä suurimmat sisäelimet, jotka sitten alkaa resonoimaan sitten tälle matalat värähteiselle taajuudelle, eli puhutaan sinne 200 hertsiin. Sieltä 5 hertsistä 200 hertsiä. Riippuu siitä mallista, mikä siinä lapaa on, ja sitten siitä pyörimisnopeudesta, minkä se sitten saa aikaan tämä. Ja se on 20 kilometriä pahimmillaan sitten tämä matala. Se tulee sitä voimasta, eli sitä, kuin suuri voima ja sillä värähtely saavuttaa se. Eli se koko koolla on merkitystä siinä. Ja se on vaan valitettavaa, että näitä, niin kun, siellä on erilaisia muitakin tämmöisiä tuulivoimamuotoja, ratkaisuja, jotka eivät tuottaisi tätä matalataa justa värähtelyä näin suurille alueille. Se on vaan niin kun, valintakysymys, mutta ne on halunnut tämmöisen ja kaikilla on joku tarkoitus, että mikä sattuma. Ja sitten tämmöiset, jotka on herkkiä näille, niin ne, ja niin kuin tämä taikavarpu, niin sehän perustuu suoraan siihen värähtelyyn, sä tunnet sun kehoille, että sä oot sen verran jo herkkä sille muutoksille, sun hermosto on siinä tietoisuuden lähellä sitä, että mä tunnet sen kehon niin hyvin. Eli se on korkeampi, mitä korkeampi värähteinen ihminen on, niin sen herkemmin se pystyy tuntemaan ja näitä korkeita värähtelyjä ja sitten sillä on yhteys myös tähän matalaan omaan kehon tuntemukseen, niin pystyy sitten tulkitsemaan, että mitä siellä sun kehossa tapahtuu. Ja että suojautuminen, se on vaan se tunne. Sä pystyt sillä omalla käytöksellä ohjaamaan, että jos ei tarvitse mennä sinne, missä se tuntuu pahalta, niin vaihtaa helposti paikkaa. Sun ei tarvitse mitään mittareita, kun sun keho on suoraan mittari siitä, että mitä sillä ympäristössä tapahtuu, niin täyttää semmoisia paikkoja, eikä mene sinne. Tämä yhteiskunta menee tämä tekniikka edelleen ja otetaan rahaa koko ajan, revitään sitä joka paikasta. Niin
ilman, että tutkitaan, että mitä sille niille loppukäyttäjille siitä seuraa. Niin on vähän aika yksipuolista tämä tutkimus ollut, että ei hyvää seuraa tästä kehityssuunnasta. Tekin on tuosta 5G, 6G, että en mä siinä mitään hyvää ole koskaan nähnyt, että siellä on vain enemmän haittoja ja ne vaan lisääntyy ja mitä enemmän se energia keskittyy pienempiin ja pienempään alueeseen, niin sen suurempi vaikutus sillä on meidän kehoon ja ei meidän keho sitä loputtomin tule kestämään. Jossain vaiheessa sitä silmät jokaisella alkaa aukeamaan ja näkemään, että mitä tämä kehityssuunta tuo mukana, että on tämmöisiä sivilisaatioita ennenkin tuhottu, jotka on tällä mukaan kehityksellä luullut tekevänsä hyvää. Joo, täältä Espanjan vuoristosta, niin täällä on kyllä ihan täytyy sanoa, että kun mä oon niin 10-vuotiaasta, alle 10-vuotiaasta asti, mä oon niin meidän suusena ainoa, kyllä toimii toi taikavarpu tietääkseni, niin kyllä tämä niinku aistii niinku ihan selvästi, niinku täällä on tämä nettikin on paljon huonompia, niinku nämä on jotenkin linkitettynä sille jännästi, niinku, että täällä ei ole tämmöisiä 5G-tolppia vaan valtavia, niinku missä, niinku esimerkiksi niinku Suomessa jossain muualla, niinku, tai tuo noissa pääkaupungissa tai isoissa. Niin täällä kyllä mun mielestä niinku tämä energiat on ihan niinku aivan eri luokkaa, niinku, että ja täällä mä oon nukkunutkin täällä ihan huomattavasti paremmin kuin Suomessa. Niin ja tuli vaan mieleen, että kun noita Venäjää haukutaan kaikessa, niin Venäjällähän oli, tämäkin oli itse asiassa ihan toi MOT:n dokkarikin oli just näistä bifeistä ja näistä, niin GMO-ruokaa Venäjällä kielletty ja myös wifi-verkot niin noissa lastentarhoissa, just, että siellä halutaan niin suojella lapsia niin näillä, just näillä säteillä ja taajuuksella. Osaako sanoa, mitä opetukset? Miten nämä on niinku tämmöistä, onko tämä niinku enemmän länsimaista tämä 5G ja kaikki tämä tämmöinen wifi-tykyttäminen, kun sitten taas tuolla enemmän idässä? Tämä on Kiina. Tämä on ihan puhtaasti tämä tietty agenda, jolla on niinku lähdetään hallitsemaan ja rakentaa sitä 6G-alustaa, tekoäly, hallitsemaan yhteiskuntarakennetta, että kaikki wifiit ja muut nämä, niin, jotka on niin yllättäen tämmöinen vapaasti käytettävä taajuusalue, on kaikkein epäedullisinta tällä järkevästi ajateltuna, että siinä ei mitään järkeä, koska se absorboi heti kohta ilman kanssa, happimolekyylin kanssa, vesimolekyylin kanssa. Tämä on tieten tahtojen valittu tämmöiseen, että ne eniten haittaa aiheuttaa siinä ympäristössä, mitä niitä käytetään. Ja sitten tämä on toinen tämä, että mitä pitäisi ihmisten niin kuin ymmärtää, on tämä, mitä vesi on, että 65-70% ihmistä vettä, niin ja sitten tämä wifi on se, joka siinä resonoi siinä, niin sitä voi vaan miettiä, että mitä sillä ne muut pystyy tekemään. Ja toinen on sitten tämä, mikä tulee sitten 6G:n kanssa, tulee tämä 60 GHz VLAN-verkko, joka kerää sitten sitä dataa huomattavasti enemmän ja sitten pystytään happea sitten, happia atomia sen tätä spinniä, molekyylismagneettista ominaisuutta muuttamaan, niin se vaikuttaa sitten huomattavasti paljon enemmän sitten ihmisiin, niiden hallittaa niitä, pystytään sitten kontrolloimaan, että saat happea tai et saa happea, jotka siinä vaikutusalueella sitten ovat. Sitten mennään eteenpäin. Järjestys tämän illan loppu menee tälle, eli Teukka, Jaana, Anne-Maria ja Pena ja Pike. Ja sen jälkeen lyödään päähuoneen osalta pillit pussiin. Mutta Teukka, ole hyvä. Vedetään mielellään sinulle suht nopea kierros, ettei tämä nyt ihan hirveän pitkäksi venyys, niin ehtii vielä jatkotkin vetää, mutta Teukka, ole hyvä. Kiitos. Yritän pitää lyhyenä. Eli ei mulla nyt varsinaista kysymystä tähän ole, mutta haluan kertoa vaan sen, että miten mä itse suhtaudun näihin asioihin. Eli miten mä suojaan omaa kehoani
niin ihan paras suoja on ensinnäkin se, että sä syöt niin kuin mahdollisimman puhasta ravintoa. Eli mä nyt lähtökohtaisesti teen itse omat ruokani. Ja sitten mä niin kuin autan, mä oikeasti niin kuin luulen tietävän, että mä autan elimistöni sillä tavalla, että mä syön tiettyjä vitamiineja. Ja liikun paljon. Eli mun fyysinen kunto on kyllä niin kuin taas omasta mielestäni ihan hyvällä tasolla. Ja niin kuin tällä tavalla mä tuen tätä elimistön toimintaa, että se olisi mahdollisimman hyvässä kunnossa. Mä oon niin kuin tässä paininut niin kuin ihmiskehon kanssa niin kuin tosi pitkään ja aina pyrkinyt siihen, että pitää löytää syy. Että se oireiden hoitaminen ei ole mun mielestä kovin järkevää. Eli pitää pureutua se itse syyhyn, mutta tässä tapauksessa niin syytä on aika vaikea poistaa, niin täytyy näitä oireita lieventää mahdollisimman paljon. Näin minä ajattelen. Ja niin kuin ihan hyvin mä voin. Kiitos. Haluaako Juha kommentoida jotain tähän vai mennäkö eteenpäin? No ihan samaa mieltä, että omasta kehosta pitää huolehtia, että meidän kyllä keho pystyy tämän kompensoimaan sen näillä tehoalueilla, mitä tällä hetkellä mennään, niin ihan omasta kokemuksesta. Ihan hyvin, vaikka tuossa ihan nyt tukiasemia läheisyydessä aina pyöriikin, joutuu pakostakin olemaan, niin että tuo sillä lailla, kun pitää huolen kehosta, niin no hätä. Jaana. Jokos Jaanalla nyt tällä hetkellä on muistissa, mitä piti kysyä? On muistissa, ei mitä piti kysyä, vaan mitä tulee sanottua. Tähän tuulivoimala energiatuotantoon. Mä en oikeasti jaksa uskoa näihin ihmisiin, jotka valittaa, että tulee sitä taikka tätä. Mä olen nähnyt hyvin läheltä suuren tuulivoimala puiston ja molemmin puolin taloa. Ei oikeasti edes juurelta kuulu minkäänlaista ääntä. Ja tuottaa energiaa. Joo, tiedän, että nekin tarvitsee sähköä, että ne jaksaa pyörittää niitä vitunmoisia propelleja. Mutta että se on verrattaessa vähän niin kuin samanlaiseen, että turvetuotanto tai minkin tai siis kettutarhan turkistuotannon kanssa, että ellei ole nähnyt sitä asiaa läheltä, niin on parempi pitää turpansa kiinni eikä ottaa asiaan kantaa. Ei mulla muuta. Kiitoksia vaan Jaana. Sitten meillä olisi vielä loppuun Anne-Maria. Oikein hyvää iltaa, Anne-Maria. Kiitoksia ja mä oon tosi pahoillani, että mä en ole päässyt kuuntelemaan tätä aikaisemmin. Ja tämmöisellä italian ihmeenä niin oli ihanaa, että mä oon tänään ollut saunassa tuossa niin tosi pitkään. Ja sitten kun mä niin kuin näin, että ei hitsi vieköön, että täällä on, ja sitten se, että mä oon tosi pahoillani, että en päässyt kuuntelemaan ja saatan nyt toistaa jotain sellaista asiaa, ja olen pikkusen flunssainen, mutta yritän, että ääni pysyy ja kestää sen aikaa, että mikä mulla on niin kuin mielessä, ja toivottavasti kukaan ei turhaudu, vaikka mä ehkä nyt sitten toistan jonkun kysymyksen, mitä on niin kuin muuten. Mutta kun täällä on nyt ihminen, joka tämmöistä tietää,
niin mä haluaisin kysyä, että sellainen asia, mikä niin kuin tuolla Italiassa, kun asun pääsääntöisesti siellä, niin siellä lähti tässä 1,5 vuotta sitten, niin lähti semmoinen asia, joka ajatteli, että mäkin asun semmoisessa pienessä kylässä, mikä siellä on, ja sitten lähdettiin vaihtamaan niin kuin näitä katulampuja. No sitä ennen, niin sinnehän yritettiin laittaa niin kuin uusia mastoja, niin kuin 5G-mastoja, ja siellähän tuli ihan käsittämätön kansan niin kuin nousu, ja joka puolelta niin kuin ihmiset tuli sitten sinne, ja siellä sanoi, että tänne ei niin kuin mitään 5G-mastoja ei tuoda, ja siellä kun tämä netti ei muutenkaan toimi kauhean hyvin, mutta he olivat niin kuin sitä mieltä, että ei, että näitä 5G-mastoja nyt meille ei tuoda tänne, eikä haluta, eikä mitään muutakaan, että vanhat systeemit täytyy niin kuin pelittää, ja no tieto tästä, ja varsinkin se, että silloin pari vuotta sitten, kun Rooman näitä laitettiin, niin oli, että nämä 5G-mastot, mitä ne laittoi, ja niitä tuli aika tiheesti siellä, niin siellähän tuhannet niin kuin nämä, että mä tiedän, mitä tapahtui, ja mitä oliko niitä testattu, oliko mitä oli tapahtunut, mutta kumminkin oikeasti kävi semmoinen asia, joka niin kuin uutisoitiinkin sitten, kun tuhannet linnut kuoli, kun ne meni lähelle näitä mastoja, niin ne vaan putos alas ja ne kaikki kuoli ne linnut. No sitten tämähän tietenkin teki semmoisen asian, että he eivät halua sinne ja näitä 5G-asemia. Ja sitten tuli sellainen asia, että alkoi olemaan tämmöisiä, että vaihdettiin lamppuja. Ja kun sielläkin vanha kylä on, jossa on niin kuin tavallaan pidetty siitä, että ne on niin kuin tietynlaisia, niin yhtäkkiä rupesi tulemaan niin kuin semmoisia tiettyjä ja tietyn tyyppisiä lamppuja sinne. Ja kun se on, että mun naapurini sattui menemään niin kuin sille, että se oli ollut silloin, kun niitä oli vaihdettu siellä, niin siellä kaikissa luki niissä, jotka tuli sitten, se tarra tuli sinne, mutta se laitettiin niin ylös, että tietenkään sitä ei näe. Niin siinä luki, että 5G. Ja ne oli niin kuin katuvaloja. No sitten mä oon niin kuin paljon sitä niin kuin katsonut, että missä. Niin näitähän on ympäri maailman. Niin kuin, näitä on niin kuin muuttunut, että semmoisia paikkoja, missä minäkin itse tiedän olleeni aikaisemmin, ja mä tiedän, minkälaisia lampuja siellä on niin kuin aikaisemmin ollut, kun ne on ollut tavallaan, sanotaanko, enemmän siihen sopivia siihen maastoon. Ja nyt ne on semmoisia tietyn tyyppisiä. Ja siellä on, ja mä itse sitten niin Englantiinkin, niin Britteisiin laitoin niin kuin viestin mun ystävälle, että käykää katsomatta ja ottakaa jotakin, millä niin kuin saatte selville sitä, että jos, koska oli niitä kuvia, missä oli, että ne vaihtoi niin kuin tietynlaisia katulampuja, että mikä merkitys tällä saattaa olla, onko tämä se, että kun tulee tämä vastustus, niin onko, että he saattavat käyttää niin kuin katulampujen kautta tätä, ja muuten niin kuin itse olen aika paljon niin kuin tietoinen myöskin tämän 5G ja 6G ja näistä asioista, mutta tämä on semmoinen asia, mikä mua on niin kuin mietityttänyt tosi paljon. Kiitos, jos Juha voi tähän vastata. Oletko Juha tällaisesta kuullut koskaan? Näistä lampuista. Tämä on, joo, nämä lamput ja lamppupylvät, niin nämä on tämmöisten yksikokeellinen tapaa tehdä tämmöisiä spottimaisia verkkoja, eli saadaan hyvin tiheä verkko, missä on matalampi tämä voimakkuus siinä lähettimessä. Ei ollut yritetty tiputtaa sitä haittavaikutuksia huomattavasti pienemmäksi ilman, että tulee näitä oireita. Mutta niissä justiinsa, että se toiminnallisuus, niin se, että se tukiasemien toisen handoverit, eli silloin kun se kohde liikkuu siinä, niin se spottimainen piste, niin se oikein toiminut sillä lailla, mitä ne niin kuin suunnitteli.
niin se sujuva liikkuminen siinä tuli pientä semmoista katvealueita siihen. Ja se pitää silloin se kyseinen henkilö saattaa se kaista, missä se kulkee, niin se sillä teknologialla, mitä niitä tehtiin silloin alussa, niin se ei ollut siinä antenniratkaisussa kovin hyvä. Mutta nyt kun pystytään tekemään tämmöistä älykkäitä antenneja, jotka mukautuu kohteen mukaan ja pystyy sitten aktivoimaan sitä keilaa, missä se kyseinen henkilö liikkuu, eli tätä tekoäly lisätään siihen, niin ne pystyy sen nyt toteuttamaan. Mutta tämä on se, mitä sitten tulee käyttämään, eli niitä tulee joka paikkaan, missä porukka liikkuu ja seuraa sua ja se optimaalinen yhteys pidetään sitten tasaisena se. Ja pyritään pienentämään sitä säteilyn määrää siinä. Ja silloin se on semmoinen, mutta se ongelma on just nimenomaan se pulssimainen syke, mitä se tekee, eli se elektromagneettisen säteilyvaikutus sitten kehoon, joka ei ole vielä ratkaistu, että mitä sitten, minkälainen uusi tekniikka ne haluaa sitten laittaa siihen, jos tämä ongelma halutaan vielä poistaa siitä, mutta se tällä tekniikalla, mitä sitä suunnitellaan, niin sitä ei pystytä tekemään. Eli se haittapuolit siellä aina tulee säilymään. Kiitoksia Juha Kinnunen tästä illasta. Mä ainakin sain paljon uutta tietoa oikeastaan aina, kun sä avasit suus, niin jotain uutta tietoa tuli mun aivoille. Kiitos paljon, että sä tulit tänään vieraksi. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille kuulijoille, jotka olitte tänään mukana, ja ehdottomasti kaikille puhujillekin, jotka uskaltauduitte tulemaan puhumaan ja kysymään. Ja totta kai YouTuben puolelle kaikille seuraajille, jotka siellä oli. Ihan kivasti oli tänäänkin porukkaa paikalla näin perjantai-illaksi. Pohjanpoika Hopis. Viisastuitteko te 5G:tä ja 6G:tä silmällä pitää? No jos me aloitan vaikka esten, niin no kyllä tämä nyt ainakin sanotaan, että tietoisuus tästä lisääntyy, että tavallaan se, että miten laaja-alaista tämä on ja mihin sitä voidaan käyttää, ehkä vielä ei välttämättä kaikki edes tiedä, mihin sitä tullaan tulevaisuudessa käyttämään, mutta kyllä tässä nyt ainakin semmoisen tämmöinen aloittelija tällä 5G-alalla, niin ainakin toi tieto lisääntyi itsellä, että en tosiaan asiantuntijaksi itseäni vielä tämän perusteella sano, mutta että se into kuulla lisää, niin ehkä se oli se tärkein asia, että tiedon hankkiminen tästäkin itse ajattelen näin. Ei minulla muuta. Kiitoksia. Kiitos Juha ja kiitos Samuel, että järjestit tällaisen vieraan meille. Jep, mä nappaan tähän pohjanpojan perään. Tästä puhuttiin, en muista, oliko tiistai, keskiviikko vai torstaina, että ehdottomasti pitää mennä kuulemaan, kun itseään niin paljon on aikaisemmin kiinnostanut, että tämä oli hyvin paljon uutta asiaa tuli itselle ja kiitoksia siitä Juha ja Samuel ja kaikki, ketä ottivat osaa keskusteluun. Eipä muuta. Paljon kiitoksia kaikille. Jees, kiitoksia Pohjanpoika ja Hopis. Jatkot alkavat 23.40. Paikalle löydät YouTuben puolta yhteisön välilehdeltä edellyttäen, että olet kanavan jäsen. Ja Twitteristä löydät paikalle sitten mun profiilista. Siinä puolen jälkeen sinne ilmestyy linkki. Teikais, kuulkaas, mitä? Ei kun hei, mainos. Huomenna YouTube-kanavalla 18.00 alkaen Valta kuuluu kansalle live. Jos sua kiinnostaa, millaisia ihmisiä Valta kuuluu kansalle -puolueessa on, nyt on vieraana ihan sieltä huipulta, voiko sanoa, kenttäväkeen. Kaikkien tuntemia ja kaikkien ei-tuntemia henkilöitä koko illan ajan vedetään ja kuudelta aloitellaan.
keskustellaan vähän maailman tilanteesta tai Suomen tilanteesta ja myöskin tutustutaan vähän, että mitä porukkaa siihen. Valta kuuluu kansalle, puolueeseen oikein kuuluu. Onko asiat niin kuin me olemme ymmärtäneet vai, tai no en minä, mä en tiedä, mutta mitä yleisesti ulospäin näyttää vai onko asiat oikeasti jotakin toisin. Se selviää huomenna. Jatkot alkaa kohta. Kaikille muille oikein hyvää yötä ja oikein hyvää viikonloppua. Moi moi. Ensi lauantaina 1.10. YouTubessa kello 18.00 alkaen Valta kuuluu kansalle live. Livessä vierailemassa useita henkilöitä Valta kuuluu kansalle -puolueesta, tai voisiko sanoa Valta kuuluu kansalle -perheestä. Keskustelemme Valta kuuluu kansalle -puolueesta sekä Suomen nykytilanteesta. Olet lämpimästi tervetullut mukaan seuraamaan lähetystä.